tätä meidän tämän päivän viimeistä sessiota. Sitä ennen muutama käytännön asia vielä tuohon noin. Meillä on tuo siis palautelaatikko, jossa on vieressä kyniä ja paperia. Lähtiessä voi siihen kirjata. Ja sen lisäksi meille sinne tämän tapahtuman sivuille, museoviraston sivuille, tulee linkki, josta voi antaa sitten myös myöhemmin. Toivotaan, että se on huomenna jo käytössä. Myöhemmin antaa palautetta tämän tapahtumasta. Tästä tapahtumasta kehittämisehdotuksia sun muuta. Ja seuraavaksi meillä on siis vielä iltapallapäivän viimeinen sessio tutkimusratkaisujen perusteena, ja siinä puheenjohtajana on restaurointipäällikkö Mia Perkkiö Suomenlinnan hoitokunnasta. Ole hyvä, Mia. Hyvää iltapäivää. Restaurointi perustuu aina tutkimukseen. Se on varmasti tullut selväksi näiden edellistenkin esitysten ja puheenvuorojen perusteella. Tutkimus antaa välttämättömät lähtötiedot, perustelut restauroinnin ja korjaamisen ratkaisuille. Se myös mahdollistaa laaja-alaisen keskustelun niistä periaatteista ja ratkaisuista, koska restauroinnissa yksi tärkeä asia on se, että ne ei ole koskaan yhden yksittäisen ihmisen, eikä kahden, eikä sen niin kuin pienen piirin tekemiä ratkaisuja. Ja sillä mä tarkoitan sitä niin kuin rakennuttajaa ja hänen kokoamaa työryhmää, vaan sen restaurointiin liittyvien perustelujen tulisi aueta kaikille ihmisille, kaikille asiasta kiinnostuneille, koska kysymys on niin kuin tuijataisi sanoa yhteisestä perinnöstä, yhteisen kulttuuriperinnön siirtämistä tuleville sukupolville. Ja tässä tutkimus, tiedon tuottaminen ennen restaurointia, sen aikana ja vielä sen jälkeenkin on tärkeässä roolissa. Meillä on kolme kohdetta, joiden restauroinnit ja muutokset ovat perustuneet vahvasti kohteen tuntemiselle ja siis tutkimustiedolle. Ensimmäisenä puheenvuoron saa Helena Hirviniemi, yliarkkitehti, rakennussuojelun ja restauroinnin uranuurtaja. 1990-luvun alussa, kun vasta itse otin ensi askelia arkkitehtuurin opintiellä Oulussa, niin kuulin usein puhuttavan Tukkahulmuten Suvannon kylää pelastamassa ja korjaamassa olevasta Helena Hirviniemestä. Hän oli jo myyttinen hahmo silloin. 30 vuotta sitten. En mä nyt sentään niin vanha, että mä oon jo... Ei kerrota kaikkea, mutta huom, 80-luvun loppu, 90-luvun alku, niin perinteisten työtapojen, menetelmien, materiaalien tunteminen oli siinä vaiheessa vähän niin kuin vasta elpymässä. Tietoa oli aika vähän, se oli tämä rakentamisen perinne kadotettu jossakin välissä. Ja Helena on Pohjois-Suomessa ollut se henkilö, joka on tämän asian puolesta tehnyt töitä. No, sitten Helena on meritoitunut myös arkkitehtuurin tutkimuksessa, etenkin modernin arkkitehtuurin tutkimuksessa ja korjaamisessa myöskin. Jos Suvanto oli uraa uurtava projekti, niin Oulujokivarren voimalaitosten inventointi on ollut myöskin sellainen. Ja sen samaisen Oulujoen varrella sijaitsee myös Lamminahon tila. Sekin on Helenan tutkimus- ja korjauskohde 30 vuoden ajalta. Lamminahossa on elvytetty paikallista rakentamisen traditiota. Se on ainutlaatuinen esimerkki paikallisen kulttuurihistorian, perinteisen rakentamisen taidon ja restauroinnin teoreettis-käytännöllisen metodiikan yhdistämisestä. Pohjoisen Suomen rakennusperinnön Jeanne d'Arc, Helena Hirviniemi ja Lamminahon tila. Ole hyvä. Kiitoksia. Tämä oli kyllä nyt aikamoinen ylisuitsutus, mutta koitan selvitä. Eli tosiaan tällä hetkellä työskentelen museovirastossa restaurointiyksikössä nyt vähän reilu 2 vuotta Mian jalanjäljillä.
yliarkkitehtina ja vastaan sitten linnojen ja museokohteiden restauroinnista. Tämä Lamminaho nyt on sitten viranomaisena minun valvonnan ja seurannan alla. Että näin tämä ympyrä sulkeutuu ja kiertyy. Että tosi mielenkiintoinen tilanne. Lamminahon tila Vaalassa. Ja tässä tulee nyt semmoinen yleiskatsaus vähän siitä, että mistä tavallaan nämä kohteen arvot muodostuu, mitkä on ollut nämä niin kuin eri vaiheet niin kuin kronologisesti, mitä on tutkittu, mitä on tehty ja minkälaisilla periaatteilla ja metodeilla. Ja mä näen, että tässä mennään niin kuin hyvin ruohonjuuritasolle, niin kuin varmasti kaikki tästä kuvasta voitte nähdä, mutta täällä on nähty ja kuultu monessa mittakaavassa, mitä nämä restaurointi- ja korjausprosessit, hankkeet pitää sisällään. Mutta mä näen, että niin kuin mittakaavasta riippumatta on tietynlaisia semmoisia niin kuin yhteisiä nimittäjiä. Ja tietysti niin kuin tämä tutkimus ja tämä tavallaan tämän tiimityön hallinta ja tämä prosessin hallinta on semmoinen, mikä pätee niin kuin mittakaavasta riippumatta. Tässä on kesäinen kuva tuossa muutaman vuoden takaa Lamminahosta, vanhan niin kuin tavallaan tulotien suunnasta, miten on pihaan saavuttu jokivartta pitkin. Ja lyhyesti tässä kartalla näkyy nyt tuo Lamminaho tuolla Oulujärven lähettyvillä. Siellä oltiin siellä Ärjän saaressa, mikä on tuolla Oulujärvellä, ja tämä Lamminaho on sitten Oulusta semmoinen vajaa 100 kilometriä itään sinne tuota Oulujokivarressa ja lähellä Oulujärveä. Lamminahon tila, otin tähän alkuun nämä tavallaan tämän tietynlaisen statuksen nyt niin kuin ensi. Tämä on valtakunnallisesti merkittävä. Tämä on ollut RKU-kohteena vuonna 1993-2009. Sitten tämä on suojeltu rakennussuojelulailla ja samaan vuonna 1973 ja samaan aikaan liittyy se, että tämä testamentattiin valtiolle. Eli tämä oli tavallaan tämmöinen niin kuin tietoinen pakettiratkaisu tämän kohteen omistajilta tältä Lamminahon suvulta, että he halusivat luovuttaa tämän kohteen valtiolle ja taata tämän kohteen säilymisen ja tavallaan tämän niin kuin kokonaisuuden liittyen kaikki niin kuin asiakirjat ja arkistot, jotka tähän kohteeseen liittyy, ne luovutettiin sitten valtiolle. Tämä on strateginen ja kulttuurisesti arvokas kohde, valtiolla pysyvästi säilytettävä osa tätä strategisia kohteita, jotka määriteltiin tässä kiinteistöhallinnan siirron yhteydessä, kun nämä museoviraston kiinteistöt siirtyi senaatille vuonna 2014. Ja osa tätä 20 kohteen museoperhettä, niin sanottuja mukikohteita. Ja tämä on pohjoisin, kuten näette, Ylilaurosella on siitä seuraava etelä ja muut onkin sitten täällä niin kuin Etelä-Suomessa. Tämän kohteen avoinnapito on delegoitu museovirastolta Vaalan kunnalle. Ja tosiaan tämä Oulussa tämä senaatti vastaa tämän kohteen niin kuin kunnossapidosta ja korjausrestaurointitöistä tällä hetkellä. Siinä näkyy vähän ehkä pienellä, mutta antaa suuntaa siihen, että tavallaan mikä niin kuin tämä ajallinen ulottuvuus tässä kohteessa on. Tämä on todellakin niin kuin Lamminahon suvun tavallaan perintöä ja historiaa edustava kohde niin kuin täysin niin kuin autenttisena. Aina siihen 70-luvulle saakka, kun tämä tämä testamentti tehtiin, ja sitten 1992 tämä varsinaisesti siirtyi museovirastolle, eli tämä prosessi kesti tosiaan melkein sen 20 vuotta, että valtio otti tavallaan tämän lahjoituksen vastaan. Ja tämä tilahistoria lähtee jo tuolta kivikautiselta ajalta, noin 6000 ennen Kristuksen syntymää. Siitä löytyy paljon arkeologista aineistoa siitä jokivarresta, mutta sitten tavallaan tämän rakennetun pihapiirin historia lähtee tuolta 1750-luvulta niin kuin tämän saman suvun osalta. Ja näitä merkkejä, tämän elämän merkkejä on niin kuin hyvin tuoreesti siellä nähtävillä. Tässä minusta niin kuin nämä hyvin liikuttavat on tämän
viimeisen sukupolven 7 sisaruksen yksi näistä sisarista toimi karjahoitajana ja hän rakasti eläimiä. Ja sitten kun hän oli vanha ja oli tuolla vanhainkodissa, niin hän virkkasi tämmöisiä pieniä eläimiä, kun ei enää pystynyt muuta hoitamaan, niin sitten teki näin. Tässä tosiaankin tämän kohteen osalta on tallennettu tätä historiaa hyvin määrätietoisesti, ja sitä on todella paljon saatavilla. Sitä on Museoviraston arkistossa hyvin järjestetty, ne sinne on luovutettu nämä aineistot. Tässä on vain ihan pieni katsaus siihen, mutta tämä sukupuu kuvastaa niin kuin tätä tilan historiaa ja tavallaan näitä vaiheita aika hyvin. Kuten näette, tuo latvus päättyy tuommoiseen, niin kuin, tuommoiseen terttuun, jossa on 7 niin kuin pallukkaa. Ja se tarkoittaa sitä, että viimeisessä sukupolvessa tässä perheessä oli 7 tytärtä, joista 3 kuoli nuorena ja kaikki oli naimattomia nämä sisarukset. Ja tästä tavallaan niin kuin 4 näistä sitten niin kuin päätti jo aika varhaisessa vaiheessa, että tutki näitä tilajatkomahdollisuuksia. Tämä on yli 100 hehtaaria käsittävä niin kuin maatila Oulujokivarressa. Ja siinä tietysti tuli tämä voimalaitosrakentaminen, joka vaikutti tähän tilan tulevaisuuteen, mutta ei tavallaan löytynyt suvusta jatkajaa. Se on tämmöisessä talonpoikaisessa kulttuurissa oleellinen asia, että tavallaan se tilan jatkuvuus niin kuin suvussa on taattu. Ja sitä ei tässä suvussa ollut näköpiirissä, niin he päättivät turvata tämän tilan säilymisen sillä tavalla, että tämä testamentettiin sitten valtiolle. Että tosiaankin tämä viimeinen sukupolvi 4 sisarusta, josta varsinaisesti 3 teki niin kuin tämän testamentin, niin luovutti sitten tämän kokonaisuuden valtiolle. Ja tässä näkyy tässä kuvassa, mikä on tämä tässä oikealla, niin näkyy niin kuin tämä viimeinen perhekunta. Nämä pienet tytöt on noita sisaruksia tuosta viimeisestä sukupolvesta 1900-luvun alussa syntyneitä. Sitten heidän äitinsä ja isänsä aikamiespoikan veljekset, isän niin kuin veljekset. Siinä oli vanhoja poikia jo edellisessä sukupolvessa. Ja sitten vanha mumma ja paappa, eli tämmöinen hyvin niin kuin perinteinen. No, Museoviraston historia myös tähän kohteeseen ulottuu ainakin tuonne 1960-luvulle. Silloin niin kuin tehtiin tavallaan löytöretkiä ja kansanrakentamisen tutkimus oli myös niin kuin arvossaan. Ja Alfred Kolehmainen Veijo Laine tutki täällä tätä Lamminahon tilaa ja piirsivät, mittasivat, dokumentoivat, ja tästä on myös tämä, niin kuin tämä suomalainen talonpoikaistalokirja ja Alfred Kolehmaisen monet julkaisut tästä, jossa on hyvinkin paljon tätä dokumentoitu ja tallennettu tätä Lamminahon rakennusperintöä nimenomaan. Ja on aittakirjaa ja uunikirjaa ja monta tämmöistä niin kuin alansa klassikkoa, johon tavallaan tätä on tallennettu. Ja he niin kuin kävi tosiaankin siinä vaiheessa jo vieraili täällä useasti ja se varmasti niin kuin muokkasi myös sitten tämän suvun tavallaan sitä ajatusta siitä, että miten tämän tilan niin kuin tulevaisuus haluttaisiin ratkaista. No, tähän liittyy myös vahvasti Oulujoen historia tähän tilaan. Tämä on ollut, voisi sanoa, että Lamminaho on ollut tämmöinen EU-toivetila jo 1800-luvulla hyvin monesta eri elinkeinosta. Koostu tämän tilan toimeentulo, maatalous, kalastus, lohen kalastus, matkailu ja sitten valantehneitä laskumiehiä oli monessa polvessa. Oulujoen valjastaminen oli tälle tilalle niin kuin, hyvin niin kuin merkittävä murros, ja siihen liittyy myös tavallaan tämän jatkuvuuden niin kuin katkeaminen, koska tämä vesi nousi tämän Lamminahon pihapiirin kohdalla 11 metriä niin kuin ylöspäin. Ja se peitti alle nämä rantaniityt, jotka olivat niin kuin tämän maatalouden kannalta, niin kuin karjanpidon kannalta oleellisia. Ja toisaalta niin kuin tämä on aika paradoksaalista sitten tosiaan, että mä tein tämän Lamminahon parissa töitä vuodesta 1988 ja sitten kiinnostuin näistä voimalaitoksista, jotka oli tuhonnut ja uhkannut
talonpoikaista kulttuuriperintöä, samoin Suvannossa, mutta jotenkin niin kuin tämä tavallaan niin kuin yksinkertaisesti historian kulku, se kiinnosti, ja se, että miten niin kuin nämä asiat liittyy toisiinsa. Tavallaan tietynlainen semmoinen niin kuin objektiivinen niin kuin näkökulma. Ja tosiaankin tämä Lamminaho jäi kahden voimalaitoksen väliin, Nuojo ja Jylhämä, jotka on osa tätä Ervin suunnittelemaa helminauhaa tuossa Oulujokin varressa. No silloin kun aloitin, tässä on muuten väärä vuosiluku, 88 oli se oikeasti se vuosiluku, kun aloitin Lamminahossa työskentely. Teppo Korhonen oli museovirastolla silloin töissä ja olin museovirastolla konsulttina, arkkitehtisuunnittelijana muissa kohteissa. Ja Lamminahon oli myönnetty entistämisavustusta perheelle tämmöisen pienimuutoisen korjauksen, he tarvi suunnittelijaa siinä. Ja siinä yhteydessä sitten tutustuin sinne ja siellä tosiaan tämä suvun näistä sisaruksista nuorimmainen, Hanna Lamminaho, oli se, joka hoiti asioita. Hänen oli sitten tosiaankin mahdollisuus tutustua ja tehdä hänen kanssaan yhteistyötä sitten vielä melkein kymmenen vuotta sitten. Ja hän ei asunut täällä, hän oli lähtenyt sieltä jo 50-luvulla muihin töihin, mutta tavallaan piti ja hoiti talon asioita. Ja paljon tosiaankin niin kuin tätä tietoa sai häneltä ja käytiin näitä asioita läpi. Ja voisi sanoa, että ihan niin kuin tämän niin kuin tietynlainen restaurointiperiaatteet, ne ajatukset, millä tässä niin kuin tätä kohdetta on hoidettu ja ylläpidetty, restauroitu ja korjattu, niin nämä lähtee jo sieltä tavalla sieltä suvun perinnöstä. Että se tietyllä lailla tämä jatkuvuus lähtee sieltä. Nämä ensimmäiset korjaukset olivat hyvin pienimuotoisia, ja tosiaan niin kuin tuosta kuvasta näkyy, niin tämä oli jo aika lailla kasvamassa tämä pihapiiri umpeen, ja sillä lailla oli vähän semmoinen kesäpaikka, niin kuin, että nämä sisarukset olivat jo iäkkäitä, ja tämä oli jo heidän jäljiltään. Niin kuin. Rakennukset oli suht hyvässä kunnossa, mutta tämä ympäristö oli jo kasvamassa umpeen. Lamminahossa erityistä on todella niin kuin tämä hyvin säilynyt tämmöinen talonpoikainen rakennusperintö ja tämmöinen pihapiiri, joka edustaa niin kuin ajallisesti tosiaankin 1700-luvun puolivälistä niin kerroksellisuutta aina sinne 1970-luvulle saakka. Näitä vaiheita, kaikkia niin kuin muutosvaiheita, mitä tämmöisellä tilalla niin kuin tyypillisesti on tapahtunut. Tämä ei ollut mikään tämmöinen kartanokohde, voisi sanoa, että niin kuin Hanna aina sanoi, että tämä on tämmöinen juureva talonpoikaistalo, joka on tullut toimeen omillaan. Että ei sillä tavalla niin kuin puhuta mistään paikallisesti mistään kartanokohteesta, vaan tämmöinen niin kuin perheen ja suvun tukikohta. Ja tässä on rakennuskantaa on vieläkin tällä hetkellä tosiaan jäljellä ihan nämä kaikki, mitkä tässä on. Uutena on tehty tuohon sähkölinjalle parkkipaikka, mutta tämä kaikki muu rakennuskanta edustaa niin kuin näitä eri vaiheita ja edustaa hyvin tyypillisesti sitä, miten nämä niin kuin rakennukset on muotoutunut eri vaiheissa. Niitä on siirretty, niitä on otettu uuteen käyttötarkoitukseen, niitä on tehty kylkiäisiä ja on tehty kaikkea sitä tyypillistä, mitä tämmöisessä pihapiirissä on tehty. Tämä avoin peltoaukea on tärkeä. Tämä on ollut se, missä on viljelty niin kuin arvokkainta, eli viljaa. Ja sitten nämä ranta-alueet on ollut niitä laidunalueita, karjan rehuntuotantoa ja sitten tuolla vielä tavallaan semmoinen suopalasta tuolla takana. Tämä Lamminahon tila käsittää tosiaan se reilu 100 hehtaaria yhteensä, ja tämä on yhtenäinen niin kuin maa-alue tämän tilan ympärillä. No sitten suhteessa niin kuin tämä tutkimus näihin restaurointitöihin, se on jotenkin, niin kuin voisi sanoa, että se oli niin kuin ihan täysin niin kuin luonnollinen asia, että tämä aineisto, tämä valtava niin kuin tieto, mitä on olemassa, ja tämä kaikki niin kuin se olemassa oleva rakennuskanta, sen tavalla se kerroksellisuuden tunnistaminen, tämä oli niin kuin ilman muuta se lähtökohta, jota niin kuin pidettiin tavallaan ohjenuorana. Ja tässä oli tosiaan tehty mittaus ja dokumentointi tätä museovirastossa,
Museoviraston omistuksessa tosiaan tämä siirtyi sitten tämän testamentin pohjalta silloin 1992 metsäalueineen. Ja heti silloin kättelyssä silloin sitten tehtiin tämmöinen hyvinkin yksityiskohtainen vauriokartoitus kaikista rakennuksista. Tässä on siitä otettuussa oikeassa yläkulmassa Kaisu Siikaohon tekemä. Hän teki sen opinnäytetyönä, tuon rakennuskonservaattorin opinnäytetyönä. No, tätä jatkettiin ja syvennettiin tätä työtä, päivitettiin, tehtiin tämmöinen korjausohjelma ja Museoviraston tämmöinen, niin kuin voisi sanoa, että laaja kaiken kattava restaurointihanke käynnistyi vuonna 1994 ja jatkui vuoden 1999 loppuun. Ensin otettiin työn alle tämä päärakennus ja siinä tehtiin niin kuin myös pieniä tämän käytön vaatimia parannuksia. Tämä silloin 1996 avautui museona tämä Lamminaho, eli siihen liittyen tehtiin sitten vähän keittiötä, parannettiin ja tämmöistä pienimuotoista. Mutta sitten käytiin niin kuin koko rakennuskanta käytiin läpi. Ja tämä oli Museoviraston budjettirahoitus vuosittain, mutta sitten voisi sanoa, että niin kuin merkittävä osa tähän saatiin tavallaan lisää niin kuin erilaisista työllisyysrahoitusta, ympäristöhoitotöihin, kaikkeen näihin saatiin sitten lisää. Ja tässä näkyy tämä laaja tiimi, joka tässä toimi. Voisi sanoa, että tässä vaiheessa niin kuin ehkä se oli mielenkiintoista, että kunta toimi urakoitsijana, Museovirasto oli tilaaja ja sitten meillä oli valvojana paikan päällä arkkitehti, joka oli silloin minun toimistossa töissä, että tavallaan tämä ketju saatiin ja puutavara otettiin ja tämä rakennusmateriaali pääosin siitä ympäröivästä metsästä. Mutta kaikki käytiin rakennukset läpi näinä vuosina. Täällä istuu Maija Kairamo, joka silloin Museoviraston puolesta valvoi tätä työtä. Voisi sanoa, että ilolla ja kiitollisuudella muistan niitä vuosia. Yhteistyö Oulun yliopiston kanssa käynnistyi 2000-luvun loppupuolella. Tämä oli silloin vielä Museoviraston hallussa, mutta oli semmoisia niin kuin muuten hiljaisia vuosia. Tehtiin tämmöinen todella laaja mittauspiirustusprojekti, eli kartongille piirrettiin mittauspiirustukset kaikista rakennuksista käsin mitattuna ja piirrettynä ja sitten näitä tämmöisiä erilaisia havainnekuvia. Ja sitten rakennushistoriaselvitys valmistui, voisi sanoa, että ennakoivasti ennen tätä kiinteistöhallinnan siirtoa vuonna 2014 diplomityönä. Ja se on tuolta Senaatin verkkosivulta löytyy. Ja sitten Lamminahossa toteutettiin tämmöinen laaja laserkeilausprojekti myös yhteistyössä Oulun yliopiston arkkitehtuurin tiedekunnan kanssa. Ja tässä tekijänä oli Sara Portsilli Firenzen yliopistosta, tämmöinen erityisasiantuntija kulttuurihistoriallisten kohteiden niin kuin restauroinnin tai laserkeilauksen ja siihen liittyvän tutkimuksen osalta. Ja tämä on varmasti niin kuin tarkimmin niin kuin keilattu ja piirretty ja tavallaan tuotettu tämä aineisto, mitä niin kuin mistään kohteista voisi sanoa, että tällä kokemuksella, mitä tiedän, mitä mukikohteista löytyy, niin tästä kohteesta löytyy erittäin tarkat ja perusteelliset aineistot. Ja tämä siirtyi Senaatille silloin 2014, ja tämä lähti aika reippaasti tämä yhteistyö käyntiin, päivitettiin vauriokartoitus, tehtiin PTS, ja sitten käynnistettiin niin kuin sen pohjalta restaurointityöt. Ja tässä on tämmöinen tavallaan ote tämmöisestä ihan yksinkertaisesta taulukosta, jota sitten seurataan ja jota päivitetään, ja se on niin kuin tavallaan semmoisen niin kuin PTS:n pohjana rakennuskohtaisesti, koska niin kuin nämä toimenpiteet on semmoisia isoja, isompia ja pienempiä, myös ihan tämmöistä huoltokorjausta tosi paljon, niin tavallaan tämä seuranta on tosi tärkeää, että se pysyy mukana. Ja sitten Vaalan kunta toteutti näitä akuutteja pärekattojen korjaustöitä tämmöisenä allianssin kansainvälisenä työleireinä, ja vielä nytkin niitä toteutetaan Senaatin aikana sillä tavalla. Eli siellä oli varsin niin kuin uhanalainen tilanne näiden vesikattojen osalta, siellä on paljon näitä pärekattoja. Sitten kun tuli tämä juhlavuosi, eli Lamminaho oli ollut museona 20 vuotta, niin saatiin tämmöinen pysyvä näyttely
aikaiseksi. Sitten on nyt myös laadittu tämmöinen maisemahoitosuunnitelma, joka tukee tätä metsien käyttöä nimenomaan tähän restauroinnin ja konservoinnin puumateriaalin hankintaan. Se ei ole enää talousmetsää, vaan sitä käytetään niin kuin tämän rakennuskannan hoitoon. Tämä on niin kuin se kantava ajatus. Ja muutenkin niin kuin tavallaan tähän kohteeseen niin kuin erityisesti räätälöity tapa tehdä tämä maisema- ja ympäristöhoito. Ja tässä voisi vielä sanoa, että nyt on tehty sitten vielä tämmöinen luontoselvitys, tai se on itse asiassa tekeillä. No, tämä oli niin kuin yksi tapa, ja sitten joten näitä vuosittaisia korjaustöitä seurataan niin kuin jatkuvasti tämmöisellä yksinkertaisella, kuka tekee, mitä tekee, milloin tekee, ja tavallaan pysytään koko ajan niin kuin kartalla. Ja tämä ehkä kuvaa sitten toimintamallia myös, mikä Lamminahossa on, että saman pöydän ympärillä, kun asioista puhutaan, siellä on käyttäjät, urakoitsijat, senaatti, museovirasto, restaurointiarkkitehti. Kaikki on saman pöydän ympärillä, kun asiat puhutaan ja käsitellään ja sovitaan. Nämä Lamminahon työryhmä käsittää siis koko tämän kokoonpanon, ja se yhteistyö toimii. Tämä nyt ehkä kuvaa vain sitä, että mikään ei ole liian pientä ollakseen tärkeää, kun tehdään töitä tämmöisessä kohteessa. Tässä on muutama kuva maisemahoidon toteutuksesta, joka on nyt toista vuotta sitten tämän maisemahoitosuunnitelman valmistumisen jälkeen ollut työn alla. Ja tästä vielä kuva 20 vuotta museona, jossa meidän pääjohtajakin pääsi ajamaan tätä vuoden 35 vuosimallin Fordsonia, ja me ollaan kyllä Miian kanssa tuolla myös, niin kuin Mia istuu tuossa lastenistuimella, tuossa turvaistuimella tuolla ylimmässä kuvassa. Mutta kiitoksia ja terve menoa Lamminahoon tutustumaan. Kiitos Helena. Haluatteko esittää tässä vaiheessa jonkun kysymyksen Helenalle? Onko jollakin mieleen päällä pikainen kysymys siellä? Kun siinä oli niin suuri maa-ala, 100 hehtaaria, niin mitä sille tehdään? Tulee maallikolla heti mieleen, että nyt sinne ruvettaisikin jotakin rakentamaan, mutta se on siis niin kuin koskematon vai kuinka? Ja näitä puita käytetään tähän rakennuskantaan, mutta entäs viljelläänkö siellä jotakin tai miten sitä maata käytetään? Joo. Tosiaankin tämä on, tietysti tässä on ympärillä tämä peltoalue, mikä on nyt semmoinen voisi sanoa, että semmoinen parikymmentä hehtaaria melkein tulee näitä peltoja yhteensä, ja sivussa semmoinen Iikan pelto vielä. Nämä on viljelyksessä. Tässä on siis vuokraviljelijä, joka viljelee näitä. Ja sitten näitä ihan näitä piha-alueet, ranta-alueet, niitä hoidetaan ympäristön hoitotöinä. Ja nämä aidat pidetään kunnossa, eli siellä on myös näitä aitoja aika paljon. Tämä ympäristö on, ja ympäristöhoito on todella merkittävässä roolissa. Ja tosiaankin nämä pellot on vuokrattuna viljelijälle, ja metsiä hoidetaan nyt tämmöisen restauroinnin ja konservoinnin tavallaan niin kuin tarve metsänä. Mulla on vielä semmoinen ajatus tässä tuli, että kun sulla on niin pitkä, sä oot ollut pitkään tässä Lamminahon tehtävissä ja monessa eri roolissa, ja sitä tietoa kertyy, sitä hiljaista tietoa, niin onko sulla itsellä semmoinen olo, että nyt on vaaratilanne, että liian paljon on yhden ihmisen päässä ja harteilla Lamminahosta, vai oletko kyennyt sitä tietoa tallentamaan ja jakamaan? Joo, tämä olikin hyvä kysymys. Mulla tuossa sen verran nyt otin loppukirjeen, että unohtui sanoa, että tässä niin siis tämä oma tosiaan roolini on ollut muuttuva näissä vuosien varrella, ensin Lamminahon perheen palveluksessa ja sitten museoviraston konsulttina ja sitten senaatin konsulttina. Ja nyt 2017 tähän tuli uusi restaurointiarkkitehti, eli minä olen nyt niin kuin virkatehtävissä tämän kohteen parissa. Ja uusi restaurointiarkkitehti on Juho Teppo Oulusta, ja erittäin hyvin on päässyt tähän kohteeseen mukaan. Muistitikku. Joo, se on mulla repussa. Joo.
Palataan Lamminahoon varmaan sitten loppukeskustelussa. Kiitos Helena. Nyt siirrymme Etelä-Karjalaan Luumäelle itsenäisen Suomen ensimmäisen valtionhoitajan ja tasavallan kolmannen presidentin Per Evind Svinhufvudin Kotkaniemeen. Henkilöhistoriaan sidoksissa olevan kohteen restaurointi on lähtökohtaisesti ongelmallista. Otako ohjenuoraksi tietty ajankohta, jolloin kyseinen henkilö on asunut ja toiminut tässä kyseisessä paikassa, vai kertoako talon tarinaa? Minkälaisia ja miten vahvoja todisteita on oltava, että voi rekonstruoida, vai onko vain luotettavaa vaistoon ja omaan osaamiseen? Näidenkin kysymysten kanssa on arkkitehti Hanna Lyytinen ollut vastakkain Kotkaniemessä, jonka korjauksen pääsuunnittelusta hän vastasi. Arkkitehtoonisten Gordionin solmujen mestari Hanna Lyytinen, ole hyvä. Joo, hyvää päivää kaikki. Tosiaan Kotkaniemessä tämä rooli oli aika pitkälti myös salapoliisin työtä, eli ratkaisuja on haettu. Miia, sä veit multa kyllä nämä alkusanat, mutta mä silti luen täältä. Joo, eli tämä Kotkaniemi restaurointiin valtion toimesta siitä syystä, että se on ollut Svinhufvudin perheen ja presidentin koti. Tämä on tämä lähtökohta koko restaurointihankkeelle. Siis talo on pian 120-vuotias. Ukko-Pekka asui siellä 36 vuotta. Svinhufvudin perhe 92 vuotta. Ja valtio on sitä omistanut vasta kohta 19 vuotta. Eli tämä oli lähtökohta, kun suunnitteluun ryhdyttiin. Henkilöhistoriallinen museo. Me arkkitehdit tykätään ratkaista ongelmia, mutta me tykkäämme myös designata. Meidäthän koulutetaan luomaan uutta. Olen toiminut restaurointiarkkitehtinä nyt, tai kutsun itseäni restaurointiarkkitehdiksi ja siksi haluan tulla. Niin mehän yritämme kitkeä tämän designin halun itsestämme. Ja me kutsumme työtämme, että me luomme uutta ilmaisua tai luomme henkeä tämän tutkimustiedon pohjalta. Tässä hankkeessa oli pakko riisua ne pienimmätkin halut designiin. Ja sanon tässä vaiheessa, että se kannatti. Ne tilat, joissa me pyrittiin tavoittelemaan juurikin sitä Svinhufvudin aikatasoa, josta myöhemmin kerron, niin ne onnistu paremmin kuin ne vähäiset omat suunnittelukohteet siinä hankkeessa. Tämä on minun mielipiteeni. Otetaan tähän alkuun perustiedot, niin pääsemme sitten käsittelemään iltapäivän aihetta, eli tutkimusta restaurointityössä. Aion keskittyä tässä nimenomaan työmaa-aikaiseen tutkimukseen. Eli Etelä-Karjala, omistaja Senaatti-kiinteistö vasta 4 vuoden ajan. Kotkaniemi-säätiö käyttää. Kotimuseona kohde on toiminut vuodesta 2000 asti. Päärakennuksen koko noin 800 neliöä, suojelu, yleiskaava, ei valtiolle strateginen kohde. Otin tähän alkuun lyhyen aikajanan, ja tämä ensimmäinen aikajana kertoo nyt tästä käytöstä, eli henkilöhistoriallisen museon tärkeät vuodet. 1908 Ukko-Pekka Per Evind Svinhufvud valittiin Lappeen tuomiokunnan tuomariksi, ja hän peri edellisen tuomarin asuinkohteen. 1999 kohde tuli valtionomistukseen ja 2000 kotimuseo avattiin.
Multa pyydettiin niin kuin näkemystä tämän kohteen arvoista. Henkilöhistoria on se syy, miksi kohde restauroitiin. Koska tämä kohde ei ole strateginen, olen halunnut tietoisesti hakea nyt tässä tilanteessa näitä rakennushistoriallista merkittävyyttä. Ja niitähän on nyt tässä vaiheessa, kun on vielä aika huumassa ja innoissaan tästä kohteesta, niin aika helppo löytää. No, kohde on edustaa kansallisromantiikkaa, myös nikkarityyliä. Sen ensimmäisistä vaiheista löytyy Jugend-vaikutteita. Suunnittelija, onko se Larssonk vai onko se sittenkin ensimmäisen rakennuttajan veljenpoika Walter Thome. Walter Thome oli Larssonkilla töissä 1890-luvulla. Oliko se yhdessä suunniteltu? Tähän me emme saa koskaan vastausta, koska yhtään rakennuspiirustusta ei ole säilynyt. No nyt, kun se museo on avattu, niin nyt voidaan todeta, että tämä museossa siis tavoiteltiin 230-luvun asua. Ja tämä lopputuloshan on aika ristiriitainen museona. Kodeissa yleensä tapetoidaan, vaikka ei ovia maalata. Ja lattiat ja seinät ja asu, ne ikään kuin ne ei ole välttämättä niin kuin arkkitehtonisesti yhtenäisiä. Niin tämä totisesti toteutui tässä kohteessa. Tämän kohteen voisi nostaa tämmöisenä kodikkuuden ja kodin rakentamisen maalaisporvariston elämää edustavaksi kohteeksi. En tiedä, kuinka paljon näitä on museoina tällä hetkellä. Ehkä te museovirastolaiset osaatte tähän vastata enemmän. Puutarha oli merkittävä osa tätä hanketta. Tokikin siellä on säilynyt ja myös restauroinnin jälkeen säilytetty kaikki perinteiset rakennustavat. Käytännössä mitään ei muutettu, jotakin tuli lisää. Siellä on aivan huisin hienot liukulasi-ikkunat vuodet 1898. Hankkeessa säilytettiin myös eriaikaista talotekniikkaa näkyvissä. Perusasiat hankkeesta. No te näette ne siitä. Tämä ei ole ehkä minulle niin kiinnostava. Enemmän olen kiinnostunut kertomaan teille niistä tutkimuksista ja mihinkä se johti. Mutta ehkä täältä oikealta puolelta tämä urakkamuoto. Se on tässä hankkeessa kiinnostavaa. Siellä oli paljon eri urakoitsijoita. Ja erityistä on se, että restaurointi urakkaa ja restaurointitutkimuksia tehtiin koko ajan eri tahojen toimesta työmaavaiheessa. Niin, eli tämä dia kertoo nimenomaan toteutusvaiheesta. Mä en tässä esityksessä hirveän paljon nyt puutu suunnitteluvaiheisiin, koska ne ei ehkä ole nyt tässä hankkeessa se erityinen, minkä haluan tuoda tutkimuksellisesti esiin. Siellä on alhaalla tuo ensimmäinen pohjakuva, siinä on tuo sininen viiva. Tämä on se jako. Vasen puoli, siellä on ne kohdetta virkistävät osat. Eli tässä hankkeessa toteutettiin palauttavaa restaurointia, sitten täällä virkistettiin. Tämä oli sellainen virkistysrestaurointihanke. Ja vasen puoli on sitä virkistämistä ja oikea puoli oli sitten konservointia, restaurointia. Ja tämä sininen viiva toimi myös urakkarajana. Eli restaurointiurakoitsija vastasi paitsi koko kohteen tutkimuksesta ja dokumentoinnista myös tämän museopuolen varsinaisista rakennustöistä. Sitten osapuolet. Täällä, mä tiedän, että täällä salissa on poikkeuksellisen paljon henkilöitä, jotka ovat osallistuneet tähän. Te saatte kaikki nyt nousta seisomaan tai nostaa kädet ylös, koska mä tiedän, että täällä on ihan riveittäin väkeä. Hanke oli niin hauska, että meitä on tullut iso porukka. Ihan takarivissä on rakennuttajakonsultti Lappeenrannasta, Lauri Huhtala, ja sitten Selja Flink, rakennuttajapäällikkö.
rakennuttaja insinööri Janne-Pekka Niininen. Sitten restaurointiosuuskunta Kymenkarmiinin väkeä on siellä paljon. Sitten mä oletan, että täällä on myös jokunen, joka on aikaisemmin jo tutkinut tai suunnitellut Kotkaniemeen. Eli Kotkaniemestä on museoviraston toimesta tehty jo rakennushistoriaselvitys 2003. Ja sitten on ollut tämmöinen esisuunnitteluhanke. Ja tätä kohdetta on totisesti tutkittu ja suunniteltu. Okei. Mä en pysty tässä lyhyessä ajassa kertomaan kuin ihan pienet löydöt sieltä, ja siksi mä näytän tässä tämä mainospuhe. Tuolta museokaupasta löytyy restaurointialbumi, sitä saa kuulemma ostaa sieltä. Siitä löytyy kaikki se tieto, mitä en tule tänään kertomaan, ja kaikki tekijätieto. Tämä restaurointialbumi toimii nyt tämän hankkeen loppudokumenttina. Sitä tutkimusta tehtiin siis etukäteen ja jälkikäteen. Mun esityksen koko rakennushistoria ja rakennusvaiheosuus on tällä dialla. Tämä on tehty työmaan jälkeen, eli tähän on koottu myös ne löydöt ja havainnot, mitä työmaan aikana havaittiin. Tuo tummin väri on sitä uudisrakennusvaihetta. Sininen, taivaan sininen on sitä, mitä me teimme. Ja tässä näkyy, että tämä virkistävä toiminta, eli sininen, on kaikki siellä keittiön puolella. Ja myös ullakolla on sitten se ilmanvaihtokonehuone ja yksi poistumistie käytävä, joka edellytettiin, jotta yläkertaan saa käyttää kokoontumistilana. Mutta muuten nämä Svinhufvudin aikaiset vuodet, eli 1906-44, itse asiassa Ellen Svinhufvud kuoli 53, niin niiden väriosuus on aika hallitseva. Ukko-Pekka Svinhufvudin perhe, perikuntahan jatkoi asumistaan. Siellä oli kaksi seuraavaa sukupolvea. Ja he eli siellä talossa, kuten kodeissa eletään. Tapetoitiin, pinnotettiin, uusittiin kylppäreitä. Ja kaiken kaikkiaan tämä pitkä kotikäyttö, niin se näkyy edelleen siellä kohteessa. Sitten tässä lyhyesti nämä ratkaisut, eli vasemmalla puolella ennen remonttia tilanne, oikealla puolella remontin jälkeen. Näissä ei ole kauhean paljon kiinnostavaa. Sinne tuli siis esteetön sisäänkäynti ja esteetön vessa, kahvila ja kahvilan valmistuskeittiö. Ja museotilat säilytettiin entisellään. Toisen kerroksen tuli tosiaan se valmistuskeittiötä palveleva ilmanvaihtokonehuone ja sitten tämä pitkä putki sen hienon ullakon läpi. Ja tällä mahdollistettiin toisen kerroksen kokoontumistilakäyttö ilman minkäänlaisia osastonteja, sprinklauksia tai muita erityisratkaisuja. No sitten päivän aiheeseen. On vielä hetki aikaa. Okei. Joo. Eli tässä kohteessa siis todellakin tutkittiin. Ja sitä tutkittiin ihan loppuun asti. Eli siellä työmaalla oli koko aika restaurointiurakoitsija, jolta sai tietoja. Me suunnittelijat käytiin ja rakennuttajaedustajat käytiin hyvin tiheästi paikalla. Ja ratkaisuja tehtiin niin kuin mallien pohjalta tutkimusten jälkeen. Se kiinnostavin asia on se aikataso. Aika pian hyväksyttiin tämä lähtökohta, että tämä on henkilömuseo. Ja että se tavoite olisi, että jos Ellen ja Ukko-Pekka nyt astuisi sinne sisään, he tunnistaisivat sen omakseen. Ja eikä se ole hyväkin, että tällaista todistusta me emme tule saamaan, mutta
niin meillä oli ne oikeat dokumentit ja tutkimuslähtökohdat, oli nämä mustavalkoiset valokuvat ja rakennustutkimus. Ja rakennustutkimusta tehtiin paljon. Kaikki tämä, no tällä hetkellä mä uskon, että se lopputulos on hyvin uskottava. Ja se johtuu siitä, että aikaisemmat sukupolvet ei ole ikinä purkaneet mitään. Se oli seinissä ja lattioissa säilytetty kaikki ne matto- ja tapettikerrostumat. Ei ollut merkkejä siitä, että oltaisiin purettu. Ainoastaan sieltä virkistyspuolelta keittiö oli peruskorjattu täydellisesti. Sieltä oli poistettu kaikki vanhat 70-luvulla. Joo, mutta kaikissa muissa tiloissa säilyi. Ja meidän työ oli sitä, että ensinnäkin kartoitettiin nämä tapettivaihtoehdot. Täällä on salista oikealla alhaalla. Svinhufvudin ajaltakin oli eri vaihtoehtoja. Ukko-Pekan presidenttikaudella 1931-1937 perheellä oli ensimmäistä kertaa kunnolla varaa, niin he teki ison talotekniikkaremontin. Eli 36 jouluna heillä oli keskuslämmitys, ja siinä vaiheessa viimeistään sitten se talo modernisoitiin. Ja tämä oli meillä semmoinen niin aikajana siinä tutkimuksessa, että miten toimitaan. Näissä pääasiallisesti museohuoneissa palattiin tähän ennen keskuslämmitystä vaiheeseen. Mutta yksittäisissä tiloissa hiukan sotkettiin aikatasoja, ja sitten yläkerran 36 uudistilat säilytettiin sitten siinä modernissa vaiheessa. Eli tämä kotimuseo kertoo jälkipolville niin siitä muutoksesta ja myös näistä kerroksisista vaiheista. Täällä toteutettiin hyvin paljon mielenkiintoisia työmenetelmiä. Esimerkiksi makuuhuoneessani. Mennäänpäs tästä. Joo, siis semmoisia erityispiirteitä. Mä scrollaan nämä aika nopeasti tästä. Niin toinen juttu, paitsi tämä niin kuin nämä lähtökohdat, niin tämä toteutus. Miten tätä palauttavaa restaurointia toteutettiin ja miten näitä kopioita tehtiin? Niin se oli niin kuin tämän toteutuksen suuri asia. Et en tiedä, onko pitkään aikaan täällä Suomen maalla tehty näin paljon niin kuin tämmöistä palauttavaa ja kokeilevaa restaurointia. Nytkään mitään ei purettu. Kaikki se vanha on siellä alla. Makuuhuoneessani tämän mustavalkovalokuvan pohjalta päätettiin lattiaa maalata, linoleumijäljitelmä. Siellä tehtiin kaksi tämmöistä linoleumijäljitelmää, mutta säilytettiin siellä sitten nykyisen tämmöisen urheilulinoleumin alla se alkuperäinen ensimmäisen vaiheen, jugendvaiheen tämmöinen ootrattu lattia. Ja sitä voi museokierrostuksella käydä pedin pohjalta sitten katsomassa. Mutta tässäkin tavoitteena me haluttiin niin kuin yhtenäinen kokonaisuus. Sitten näitä ristiriitaisia huoneita. Siellä säilytettiin museohuoneessa kaikki 36 lämmityspatterit. Niin esimerkiksi tämä makuuhuone, niin siellä on nyt ristiriita, että asu on sieltä 28-30, mutta sitten siellä on 36 lämmityspatteri. Verantahuoneessa niin päädyttiin tapettivalinnassa niin tämmöiseen hiukan uudempaan tapettiin, joka on ollut niin yksiväristen pintojen rinnalla. Ja tästä tuli tämmöinen kuin monen eri vaiheen yhdistelmä. Me päädyttiin täällä valitsemaan kuitenkin se alkuperäinen ootrattu lattia ja alkuperäiset moniväriset ovet ja moniväriset ikkunat, mutta sitten tämä Svinhufvudin kuolinkuvassa näkyvä tapetti. Tapettikopioita toteutettiin 4 eri tavalla. 3 museohuoneeseen tehtiin nämä raporttikuviot tälleen yksilöllisesti. Pilkre-Ritolalla siis valmistettiin ihan niin kuin aidot paperitapetit samaan tapaan, kun ne on todennäköisesti silloin 20-30-luvulla tehty. Makuuhuoneeseen tehtiin digitapetti, ruokahuoneeseen maalattiin tämmöiselle karkeelle pohjalle puuhioketapetti.
Sisäovet ja ikkunat oli maalattu silloin alun perin 10-luvulla, taikka aikaisemminkin jo, niin jokaiseen huoneeseen yksilöllisellä väreillä. Me palautettiin nämä yksilölliset värit, että jokaisesta huoneesta tuli kuin oma taideteoksensa, yksilöllinen taideteos. Sitten nämä virkistystilat, sinne tuli tämä esteetön nostin ja pytty, kahvila, talotekniikka. Ainoastaan keittiön tuli koneellinen ilmanvaihto, kahvilan tuli suunnitellen painovoimainen. Museopuolella säilytettiin kytkimet ilman virtaa, kaikki eriaikaiset kytkimet käyttötiloihin uusittiin tietysti. Siis museovirastoihin tuli tämmöinen keskitetty sähköjen ohjaus. Rakenteissa säilytettiin kaikki ne vanhat ja aina paikallaan olleet mikrobit ja turpeet ja hiekat. Ainoastaan kosteusvauriot korjattiin. Katto vuosi ja katto oli pakko korjata. Katto toteutettiin samaan tapaan kuin aikaisemmin, eli päreen päälle tuli tiili. Tällä kertaa kohotettiin tasoa, päreen päälle tuli savitiili, ei sementtitiili. Ja syynä oli arkkitehtuuri, haluttiin tämmöinen matalaprofiilinen tiilikate. Julkisivujen väritys oli aina säilynyt vihreä valkoisena. Nyt palautettiin tämmöinen aikakauteen sopiva kromioksidivihreä. Se oli tämä itse asiassa, onko se nyt vanhin. Tässä tehtiin XRF alkuainetutkimukset ja niiden perusteella. Sitten julkisivulle palautettiin spiirat. Tämä on ristiriitainen tämä lopputulos. Spiirat ei ollut koskaan talossa tiilikatteen kanssa. Viimeinen kuva. Olisiko sittenkin valtiolle strateginen tämän hienon restauroinnin jälkeen? Kiitos. Kiitos Hanna. Yksi pikainen kysymys minulta. Töitten aikana, koska siinä koko ajan tehtiin dokumentointia, saatiin lisää tietoa, tuliko siinä jotakin semmoista tietoa, joka sitten aiheutti muutoksia suunnitelmiin vielä töitten aikana? No me oltiin valittu nämä aikatasot silloin, kun työmaa oli ollut käynnissä 2 kuukautta, silloin ehkä aikatasot oli fiksattu, mutta jatkuvasti muutettiin niin kuin värisävyjä. Itse asiassa tämä, esimerkiksi ovien ja kiinteiden rakenteiden värisävyt, ne lopulliset tuli valittua vasta oviurakoitsijan verstaalla. Ja me oltiin tehty sentään väritutkimuksia, ties kuinka monta sitä ennen. Minusta tämä on tapaus taas, joka todistaa ihan samalla lailla kuin tavallaan Lamminaho, vaikka onkin aivan toisen tyyppinen kohde, että mitään yleispätevää tämmöistä niin kuin ohjetta tai iteriä ei voi restaurointiin. Tai yleispätevä voi kyllä, mutta se ei tule toteutumaan, koska jokainen tapaus ja jokainen kohde on omanlaisensa. Otetaan tähän väliin yksi napakka kysymys. Jos ei takaa kukaan nostaa kättä nyt. Heti sieltä tuli ja Tuija saa sitten vielä toisen mahdollisuus, on kolmaskin. Katsotaan, miten meille käy. Mä luulen, että me ehditään tässä ottaa nämä 3 nopeata kysymystä. Tämä ei ole kysymys, vaan mä museon käyttäjänä haluaisin kiittää siitä. Se on todella onnistunut museo ja mä olen ollut siellä yli 30 vuotta sitten täysihoidossa ja sen jälkeen kun menin sinne nyt tänä kesänä, niin se oli pessyt kasvonsa ja se oli todella kauniisti tehty ja minua viehätti just se, että siellä oli se puutarha, jota paikalliset martat hoitivat kunnolla, että siellä oli todella silmäruokaa myös sillä puolella ja sitten sekin historian Ukko-Pekän historia siinä yhdessä huoneessa, se on aika tärkeä. Moni on ilmeisesti nuoremmista unohtanut nämä yksityiskohdat. Se oli hyvä. Ja täytyy sanoa, että se on kovin suosittu. Sinne mennään linja-autolasteittain. Tänä kesänä olen ainakin nähnyt ja kuullut, että sinne mennään paljon. Että kiitoksia siitä. Siellä taempana joku nosti kättä. Ainakin olin näkevinäni. Niin nostapa vielä, jos... Se oli sitten vika hälytys. Sitten Tuija täällä edessä. Sä voit pompata. Eikö siinä onkin toinen mikki?
Mä olisin vaan kysynyt tämän hienon hankkeen neliöhintaa toteutunutta. Oho. Nyt siirrän kysymyksen suoraan rakennuttajapäällikkö Seljalle. Siis 2,5. No, siis tämä bruttoneliö oli vain päärakennus. Erittäin halpa. Siihen nähden, että... No eihän siitä voi laskea, koska toi piti sisällään niin kuin koko puutarhan restauroinnin. Niin miten me lasketaan ne neliöt? Lasketaanko me kaikki kerrosneliöt ja koko puutarha ja se metsäniemi ja kaikkikin? Mun mielestä 2,5 miljoonaa on tosi vähän rahaa. Noin hienoa museoon. Jos ottaa puutarhan irti, koska se on niin hirveän mielenkiintoista, kun tämä on niin hieno, että tosissaan mukava, hienoa tietää, mitä makso? Mä voin laskea sen ja lähettää sulle sähköpostilla, koska tuossa kunnostettiin myös nuo piharakennukset ja mä en nyt osaa suoraan sanoa paljon niitä neliöitä on kokonaisuudessaan. Nyt siellä vissiin Kati viittasi. Noiden interiöiden intentiosta, onko asiakirjoista löytynyt mitään viitteitä siihen, että onko siellä käyttäjä Svinhuvudin suvussa ollut jotain ajatuksia ne värimaailmoista? Siis sukulaisia haastateltiin monessa vaiheessa, mutta tämä suullinen perimätieto väreistä ja yksityiskohdista on todella hataraa. Et kyllä se rakennus oli se paras ja ainoa todellinen lähde. Et ihan ne lähisukulaiset, kun museo valmistui, he kritisoivat monia ratkaisuja, koska heidän muistinsa on sieltä 70-luvun alusta. Kiitos. Arkistolähteet oli niin kuin olemattomia näissä. Tosin täydellisen perusteellista arkistoselvitystä ei ole tehty, todettakoon tässä. Senkin vielä voi tehdä. Juu, tästä täytyy sanoa, että vaikka kohde ei ole strateginen kohde, tavallaan ollaan vähän niin kuin onnettomampien tähtien alla, mutta silti tässä hankkeessa on niin kuin alusta asti ollut semmoisia, miten voisi sanoa, semmoisia niin kuin hyviä energioita ja uskoa tämän hankkeen projektin onnistumiseen ja myöskin tämän, sen restauroinnin merkitykseen. Ja siitä täytyy kiittää kyllä Celia Flinckiä, että hän on niin kuin alusta asti luonut semmoista niin kuin drivea siihen projektiin. En ollut itse toteutusvaiheessa mukana, mutta lopputulos mun mielestä todistaa tästä. Siis hyvin onnistunut restaurointihanke vaatii hyvin valistuneen rakennuttajan. Kiitos. Ja sitten seuraavaksi vähän toisenlaiseen kohteeseen. Elikkä, jos on talo, tittiidi, tittiidi, tiedättekö tätä, niin on piha. Eli liittyipä maisema, puutarha tai piha osaksi isompaa kokonaisuutta tai ei, niin siihen liittyvä tutkimus ja suunnittelu ovat oma erikoisalueensa. Jos rakennukset ovat indikaattoreita ajasta, niin ympäristö on sitäkin herkempää. Maiseman tai puutarhan säilyttäminen ennallaan on täysi mahdottomuus vuodesta, vuosikymmenestä, vuosisadasta toiseen. Mistä tietoa saa, miten sitä hyödynnetään puutarhojen ja maiseman suunnittelussa, sen hallitsee Monika Elander-Heino, projektipäällikkö Sitovisestä. Museokohteista siirrymme samalla ympäristöön, joka on asuttu ja eletty ja myöskin suuren kiinnostuksen kohteena, etenkin kesäaikaisin. Ole hyvä, Monika. Kiitos. Mukavaa iltapäivää ja toivottavasti jaksatte hetken vielä kuunnella, vaikka iltapäivä onkin jo aika pitkällä. Kiitos Mia esittelystä. Sen verran pienen korjauksen teen, jotta kenellekään ei jää epäselväksi. En ole siis tämän hankkeen tai suunnittelun projektipäällikkö tässä Sitovisellä. Projektipäällikkönä toimii maisema-arkkitehti Ismo Häkkinen, jonka piti saapua tänne pitämään tätä esitelmää. Hän on valitettavasti matkoilla ja estynyt pitämään tämän esitelmän. Yritän nyt hänen puolestaan sitten, tai paikata häntä parhaan kykyni mukaan.
Tosiaan puutarha on hieman erilainen restaurointikohde, joka jossa kerroksellisuus on niin jatkuvan muutoksen alla, mutta Kultarannassa on selvästikin havaittavissa oikeastaan tämä kolme erilaista elämää tai jaksoa, ja ajattelin nyt enemmänkin paneutua juuri siihen historiaan näiden kolmen eri jakson vaiheen kautta. Ja mä joudun valitettavasti menee tähän mun muistiinpano pumaskaani, koska mä olen niin puhelias yleensä, että sitten mä rönsyilen kertomuksissani, että parempi pysyä tässä pumaskassa, jotta me ei istuta vielä huomennakin täällä. Kultaranta sijaitsee tuolla Naantalissa, niin kuin kaikki tiedämme, lounaisen sisäsaariston historiallisen Naantalin kaupungin kupeessa. Liikemies, kulttuurin ystävä ja mesenaatti Alfred Cordelin rakennutti Kultarannan kesäasunnokseen. Puiston rakennustyöt ajoittuvat tuonne vuosille 1915–1920. Naantalin luonnonmaa, joka tuolloin oli täysin maaseutua, valikoitui paikaksi, johon oli mahdollista rakentaa linnamainen huvila meren tuntumaan kallioiselle kukkulalle sekä laaja puutarhamuoto ja keittiö puutarhainen sen yhteyteen. Tilalle rakennettiin lisäksi huvila Alfred Cordelinin veljelle. Tuota huvilaa kutsutaan nykyisin Munkkimäeksi. Lisäksi tilalle rakennettiin puutarhurin huvila, kasvihuoneet sekä useita muita puutarhaan liittyviä rakennuksia ja rakennelmia. Tänä päivänä rakennuksia ja rakennelmia tilalla on yhteensä 46. Tuolla 20-luvulla tilan koko oli noin 20 hehtaaria. Nykyisin pinta-alaa on 54 hehtaaria, joista aidattua aluetta on tuo 20 hehtaarin verran. Alfred Cordelin ehti viettää Kultarannassa ainoastaan yhden kesän, jolloin Kultaranta oli vielä rakenteilla. Cordelin sai surmansa 1917 Mommilassa, josta varmaan kaikki olemme kuulleetkin. 1920 kuolinpesä lahjoitti Kultarannan Turun suomalaiselle yliopistoseuralle. Puutarha oli tuolloin vielä keskeneräinen, mutta onneksi uusi omistaja vei rakennustyön päätökseen huomattavan suurista rakennuskustannuksista huolimatta. Suomen itsenäistyttyä 1917 ja K.J. Ståhlbergin tullessa valituksi ensimmäiseksi tasavallan presidentiksi 1919 ryhdyttiin etsimään presidentille sopivaa kesävirka-asuntoa, jollaiseksi Kultaranta sitten vuokrattiin 1919. 1923 Kultarannasta tuli virallisesti tasavallan presidentin virallinen kesäasunto. Cordelinin tahto oli, että puutarha pysyisi avoimena yleisölle, ja niinpä Kultaranta on vielä näinäkin päivinä avoinna. Muutamana päivänä viikossa joko opastettuja kierroksia tai sitten kokonaan yksin voi siellä myöskin yhtenä päivänä viikossa käydä. Lisäksi siellä järjestetään erilaisia tapahtumia, joista
Kultarannan keskustelut ovat varmaan tunnetuimpia. Linna ja sen lähiympäristö ovat tällä hetkellä ainoastaan presidenttiparin virka- ja vapaa-ajan käytössä. Sitten näihin varsinaisiin puutarhan eri vaiheisiin voidaan puhua oikeastaan tällaisesta ensimmäisestä vaiheesta. Nuori puutarha-arkkitehti Paul Olsson sai tehtäväkseen puutarhan suunnittelun. Hän oli valmistunut 1911 Saksasta ja ollut harjoittelijana taimitarhoilla Ruotsissa, Englannissa ja Saksassa ennen paluutaan Suomeen. Hänen isänsä Svante Olsson, joka oli kotoisin Skånesta, oli valittu Helsingin kaupungin puutarhuriksi 1889. Hän teki lukuisia puutarhasuunnitelmia oman toimensa ohessa. Ja Paul Olsson valittiinkin Helsinkiin isänsä assistentiksi. Samoihin aikoihin hän perusti myös oman suunnittelutoimiston Helsinkiin, ja hänestä tuli pian 1900-luvun alun johtava puutarhasuunnittelija. Isä toimi alkuaikoina, varsinkin tässä Kultarannan suunnittelussa, asiantuntijana, mutta vastuu siirtyi pikkuhiljaa enemmän ja enemmän pojalle. He työskentelivät yhdessä Kultarannan suunnittelun parissa runsaan 2 vuoden ajan. Ja tämän ajanjakson aikana he tekivät runsaasti erilaisia luonnoksia puutarhasta ennen kuin lopullinen suunnitelma sitten valmistui. Pystynkö näyttää? Joo. Näytän täältä siis linna, joka sijaitsee täällä Kukkulalla, on Lars Sonkin suunnittelema graniittilinna ja Kordelinin veljelle rakennettu Munkkimäen huvila. Hiiri katosi jo johonkin. Sijaitsee vastaavasti puutarhan eteläreunalla. Väliin, näiden kahden huvilan väliin suunniteltiin tuo huviloiden yhdistävä muotopuutarha. Muotopuutarha oli aikakaudelleen tyypillinen. Se koostui 4 perättäisestä leikatuin kuusiaidoin rajatusta geometrisistä tiloista ja niihin liittyvistä puukujanteista. Tilojen sisällä oli koristealtaita ja suihkulähteitä. Keskellä muotopuutarhaa sijaitsee klassinen pergolarakennelma, tämä punaisena näkyvä kaarirakennelma on tuo pergola, ja akselin eteläpäässä puutarhapaviljonki. Tuolla. Rantaviiva suunniteltiin pengerettäväksi kivimuurein. Tuohon aikaan Kultarantaan pääsi ainoastaan meritse, joten linnan alapuolelle suunniteltiin venelaituri ja siihen liittyvä aukio. Aukio näkyy tuolla. Graniittiportaat suunniteltiin johtamaan aukiolta linnan pääsisään käynnille. Linnan ympäristöä leimasivat jylhät kalliot ja männyt. Rinne suunniteltiin osittain terassoituna. Vaikutteita terassoidun metsäpuutarhan istutuksiin oli haettu italialaisesta puutarhasta. Munkkimäen muotopuutarha suunniteltiin hieman myöhemmin. Se ajoittuu tuonne 1920 vuodelle. Muotopuutarha huviloiden väliseen laaksoon rakennettiin ensimmäisenä. Rakennustyö aloitettiin 1916. Oletettavaa on, että ruusutarhan oli tarkoitus olla huomattavasti
laajempi, tässä siis kuvassa näkyvä etualalla oleva ruusutarha. Cordellinin kuoltua kuitenkin tuota ruusutarhaa pienennettiin niin, että se ympäröi ainoastaan tuon pienen suihkulähteen. Suuren altaan ympärille ja pergolan eteen istutettiin sinisiä ja valkoisia perenoja ja kesäkukkia, ja siitä lähtien tuota aluetta on kutsuttu Suomitarhaksi. Laaja keittiöpuutarha, joka näkyy tässä kuvassa, kasvihuoneineen, hedelmäpuineen, marjoineen ja vihanneksineen rakennettiin puutarhan länsiosaan. Puut oli istutettu säännölliseen ruudukkoon. Keittiöpuutarhan ja kasvihuoneiden merkitys korostui erityisesti sota-aikana. Keittiöpuutarhan yhteydessä sijaitsi myös niin kutsuttu vapaa-ajan osio tenniskenttineen ja tuon metsäpaviljongin yhteydessä olevan pienen aukioon. Tässä nyt meni vähän nämä kuvat jo vähän etuaikaa, mutta linnan ympäristö oli kallioinen ja siellä oli vain muutamia mäntyjä. Linnan rakennustöiden valmistuttua nuo rinteiden terassoinnit portaineen ja ylellisine istutuksineen leimasivat tätä puutarhan osaa. Korkeuseroista johtuen aluetta pidettiin liian avoimena ja tuulisena, joten kasvit istutettiin tiheään, joka luonnollisesti vaati runsaita maantäyttöjä. Linnan eteen mäen laelle rakennettiin pieni muotopuutarha, paratiisi. Puutarhan keskellä oli koristeellinen istutus, jota ympäröivät kivetyt käytävät. Puutarhan toisessa päässä oli allas suihkulähteineen ja Aatamia ja Eevaa kuvaava herääminen, veistos, josta puutarhan osa myös sai nimensä. Joten tätä voisi kutsua Kultarannan ensimmäiseksi elämäksi tai vaiheeksi. Oli kuinka oli, helppoa tuo alku ei ollut. Rakentamis- ja ylläpitokustannukset olivat korkeat ja muotopuutarha käytännössä jouduttiin jo rakentamaan vähän uudelleen silloin 20-luvulla kustannusten vuoksi. Seuraavina vuosikymmeninä hoitotaso pystyttiin kuitenkin pitämään riittävänä. 60-luvulla puutarhan peruskorjaus oli viimein kuitenkin välttämätön. Kultarannan toisena elämänä tai vaiheena voidaan kutsua Maj-Lis Rosenbergerin suunnittelemaa aikakautta, joka alkoi 65. Puutarha peruskorjattiin ja valitettavasti myös uudistettiin monin tavoin. 60-luvulla historiallisen puisto ja restaurointi ei ollut suosiossa, eikä vanhaa osattu arvostaa samalla tavalla kuin tänä päivänä. Aikakauden suunnittelijat halusivat myös usein jättää oman jalan jälkeensä suunnitelmaan. Muotopuutarha kutistui kolmanneksella, kun laajat nurmikot, betonikivet, puu- ja pensasistutukset korvasivat kivimuureen terassoidun muotopuutarhan. Ja lähinnä tämä koski Munkkimäen ympäristöä. Puukujanne, tenniskenttä ja hedelmätarha saivat myös väistyä. Tilalle perustettiin laaja nurmikenttä, vaikka puukujanteella olikin puutarhan sommitelman kannalta tärkeä rooli. 1930 luonnonmaalle rakennettiin silta, ja tuon sillan ansiosta kohteeseen saavuttiin maitse. Puutarhaan saavuttiin sillan valmistumisen myötä puutarhan alkuperäisen sommitelman kannalta hieman oudosta suunnasta. Maj-Lis Rosenberger oli yksi johtavia ja arvostetuimpia maisemasuunnittelijoita 1900-luvun loppupuolella.
Hänen tarkoituksena oli toki säilyttää osa historiallista puutarhaa, mutta aikakaudelle tyypillisesti hän myös lisäsi jotain ehkä hieman tarpeetonta tyypillisen 60-lukua edustavan uuden geometrisen osan ketjun. Taas on hiiri kateissa. Eli ketju muodostettiin tänne vanhan keittiöpuutarhan ja vanhan tenniskentän paikkeille. Paratiisin geometrinen istutus korvattiin myös vesialtaalla, joka tuhosi hienostuneen sommitelman ja teki siitä täyteen ahdetun. Ilmeisesti hoitohenkilökunnalla ei ollut vaikutusta istutuksiin, ja todennäköisesti tuo johti myös osittain istutusten laiminlyöntiin, tai kasvivalinnoissa oli tehty virheitä, koska suuri osa kasveista jouduttiin vaihtamaan. Tuosta ketjusta ei koskaan tullut sellainen kuin mitä sen oletettavasti oli tarkoitus olla. Puutarhan kolmas elämä tai vaihe, se alkanee 2020-luvulla, kun tämä restaurointi, viimeinen nyt tekeillään oleva restaurointisuunnittelu ja sen toteutus saatetaan loppuun. Restaurointisuunnitelma pohjautuu hyvin pitkälle puutarhasta laadittuun kirjallisuuteen ja selvityksiin, joista tärkeimpinä mainittakoon suomalais-sveitsiläisen historioitsijan Eeva Ruoffin 1996 kirjoittama Kultaranta-kirja sekä Lokimaisema-arkkitehdit Oy:n vuonna 2016 laatima Kultarannan tilakokonaisuuden ympäristö- ja puistohistoriaselvitys. Tämä selvitys on erittäin kattava ja siihen koko suunnittelu oikeastaan nyt pohjautuukin. Restaurointisuunnitelmaan laatimiseen sitovisessä osallistuu useampia maisema-arkkitehtejä ja maisemasuunnittelijoita, joista osa on erikoistunut nimenomaan hulevesien ja kuivatuksen tai valaistuksen suunnitteluun. Työryhmään kuuluu myös liikenne- ja geosuunnittelusta vastaavat insinöörit sekä sitovisen alikonsulttina pergolan ja paviljonkien suunnittelusta vastaava arkkitehti Hanna Lyytinen. Lisäksi LVI-suunnittelijat Granlund Oy:stä, sähkösuunnittelijat Trailers Oy:ltä, rakennesuunnittelijat Ideastrukturasta. Historiallisen puutarhan restaurointisuunnittelun lisäksi sitovise vastaa parkkialueen, helikopterilaskeutumisalueen, uuden huoltotien, henkilökunnan parkkipaikan ja niin kutsutun monitoiminurmen suunnittelusta. Lisäksi metsäalueelle laaditaan maisemanhoitosuunnitelma arvokkaiden näkymien ylläpitämiseksi. Perusparannuksen painotus on restauroinnissa, rekonstruoinnissa ja arvokkaan kasvillisuuden varjelussa, joiden tarkoituksena on palauttaa puutarhan historiallinen merkitys. Ja tässä työssä on tietenkin omat haasteensa tuon alati muuttuvan kasvillisuuden osalta. Nykyisellä käyttötarkoituksella ja ylläpidon vaatimuksella on myös tärkeä rooli suunnittelun lähtökohtina. Muotopuutarha leikattuine kuusiaitoineen, allas, rantamuurit, pergola, paviljongit ja 60-luvulta peräisin oleva ketju palautetaan entiseen loistoonsa. Puukujanteen palauttamisesta on käyty erinäisiä keskusteluja, mutta sitä ei tultane enää palauttamaan.
Munkkimäen muotopuutarha tullaan todennäköisesti rekonstruoimaan kokonaisuudessaan. Näkymät Naantalin kaupunkiin ja merelle palautetaan harventamalla puustoa linnan ympäriltä. Kallioiset rinteet lainausmerkeissä siivotaan ja paratiisi palautetaan alkuperäiseen muotoonsa. Liikenne, valaistus ja muut toiminnot suunnitellaan historiallisen tilan lähtökohdat huomioiden. Kultaranta on historiallinen tilakokonaisuus, jolla on suuri kansallinen merkitys, ja sen puutarha muodostaa laajan, melko hyvin säilyneen yhtenäisen kokonaisuuden, jota voidaan pitää tärkeimpänä historiallisena puutarha-arkkitehtuurin kohteena Suomessa. Meillä on suuret odotukset Kultarannan kolmannen elämän vaiheen suhteen. Työssä on paljon haasteita ja luultavasti myös paljon kompastuskiviä. Paljon asioita voidaan tehdä väärin tai voi mennä pieleen, mutta meillä on hyvä suunnittelijatiimi ja asiakkaamme on riittävän kunnianhimoinen, joten uskon, että meillä on hyvät mahdollisuudet onnistua. Kultaranta on suojeltu asemakaavamerkinnöin vuonna 1987. Linnan ja sen ympäristön suojelumääräys on S1. Ja vastaavasti muotopuutarhan rantapromedanin ketjun ja Munkkimäen ympäristön suojelumääräys on S2. Mäkilän torpan ympäristö on erityisaluetta E1. Kultaranta on lisäksi suojeltu asetuksella vuonna 1994. Kultaranta ja sitä ympäröivä maisemapuisto sekä muotopuutarha puutarharakennuksineen lisättiin Suomen rakennuskulttuurin yleisluetteloon ja suojeltiin merkinnällä S4. Kultaranta löytyy myös valtakunnallisesti merkittävien rakennettujen kulttuuriympäristöjen listalta. RKY on museoviraston laatima inventointi, joka palvelee maankäyttösuunnittelua. Muun muassa. Ja lisäksi Kultaranta on historiallisia puistoja koskevan Firenzen julistuksen kohde. Tilaajana työssä toimii tasavallan presidentin kanslia ja yhteyshenkilöinä siellä linnanvouti Anne Puonti ja kiinteistöpäällikkö Jukka Klingberg. Lisäksi työhön osallistuu tietenkin myös Kultarannan oma henkilökunta. Työ on aloitettu puiston yleissuunnitelman laadinnalla, jonka alussa tehtiin laaja kasvillisuusinventointi. Kasvillisuutta oli inventoitu jo Kultarannan henkilökunnan omasta toimesta aiemmin, mutta nyt tehtiin laaja dokumentointi siitä, mitä kasvillisuutta siellä tällä hetkellä on. Tuota yleissuunnitelmaa tullaan pitämään ajan tasalla tässä suunnittelun edetessä. Rakennussuunnittelun ensimmäisessä vaiheessa 2017 on suunniteltu helikopterin laskeutumispaikka, huoltotie ja henkilökunnan pysäköintialue sekä monitoiminurmi. Rakennussuunnittelun toinen vaihe, johon kuuluu loput, eli muotopuutarha, linnan ympäristö, paratiisi, metsäpuutarha, Munkkimäki, paikoitusalue ja niin edelleen, käynnistyy oikeastaan vasta vuonna 2020. Ensimmäinen puiston rakennusurakkavaihe on parhaillaan meneillään ja se saataneen loppuun ensi kuussa. Toinen puiston rakennusvaihe ajoittuu vuosille 2022-2023 niin, että puisto olisi valmis seuraavan presidentin astuttua virkaan.
puiston restauroinnin kokonaiskustannusarvioksi on tällä hetkellä arvioitu noin 9 miljoonaa. Tässä vielä otteita Hanna Lyytisen laatimista paviljonkien värityssuunnitelma vaihtoehdoista. Pergola, puutarha ja metsäpaviljongit on kunnostettu pieteetillä alkuvuodesta, joten käykää hän katsomassa, ne ovat todella hienoja. Ja käykää uudelleen vuoden 2023 jälkeen. Toivottavasti meillä on silloin uusi uljas kultaranta. Kiitos. Odotatko vielä hetken? Kiitos, minkä läpäs karkaa minnekään. Olisiko kysymyksiä Monikalle liittyen Kultarannan ensimmäiseen, toiseen ja kolmanteen elämään? Vai miten se menikään? Niin. Sano Helena ja Tuija eturivissä. Kiitos. Kuinka tiukkoja keskusteluja näistä periaatteista, millä tämä uusi suunnitelma tehdään, on ollut? Tai kuinka erinäköisiä näkemyksiä esimerkiksi teidän sisällä on ollut niin kuin tästä? No, toki aina erilaisia näkemyksiä on, mutta museovirastohan on meillä ollut myös koko ajan mukana tässä suunnittelutyössä. Ja tietysti sitten täytyy huomioida nämä tämänhetkinen käyttötarkoitus ja ylläpito, että kompromissejahan joudutaan aina tekemään. Joo, kiitoksia mielenkiintoista esityksestä. Minua kiinnostaa ihan yksi yksityiskohta, tämä puukuja, että mitkä sen tavallaan niin kuin nämä ratkaisuvaihtoehdot perusteet sille nyt, mitä kerroit, että sitä mahdollisesti ei tulla palauttamaan, niin mikä se keskustelu? Voitko sitä vähän avata? No, nyt en osaa kyllä oikeastaan tuohon kysymykseen ihan tarkkaan vastata. En ollut mukana siinä keskustelussa. Sitä puukojannetta on puollettu tässä Lokimaisema-arkkitehtien tekemässä selvityksessä, mutta toisaalta nykypäivän käyttö, nämä Kultarannan keskustelut ovat yksi iso syy siihen. Ne halutaan pitää edelleen siinä isolla nurmella. Ja toinen asia on myös tämä puukuja estää näkyvyyden porttirakennukselta linnalle. Eli tämä on ihan turvallisuuskysymyskin tänä päivänä aika paljon. Vastasinko oikein, Juha ja Anne voi täydentää sieltä. Mulla on semmoinen kysymys, kun nyt suunnittelu jatkuu ja sitten toteutus tulee sitten niin jonkun vuoden päästä. Miten tässä suunnittelussa, oletteko te ottanut huomioon jo tätä ilmastonmuutosta ja siihen liittyviä tekijöitä, koska kasvillisuuteen mitä suurimmassa määrin niin kuin ilmasto-olojen muutokset vaikuttavat? Kyllä se pyritään ottamaan huomioon, koska sanotaanko niin, että Olsonin aikana oli erittäin yleistä se, että nämä henkilöt, jotka olivat Euroopassa opiskelleet, toivat paljon uusia kasveja Suomeen, joiden menestymisestä ei tiedetty juuri mitään. Ja moni kasvi ei sitten menestynytkään. Mutta tänä päivänä osa tuollaisista kasveista voikin menestyä jo ilmastonmuutoksen myötä. Joten ehkä uskallamme uudelleen näitä kasveja ehdottaakin. Toinen kysymys on tietysti hulevesien käsittely. Sadannan lisääntyessä, ääriolosuhteiden lisääntyessä hulevesien hallinnalla on suuri merkitys.
Se on varmasti tärkeä osa ja eikä niin helppokaan ratkaistava asia. Siellä oli Kari Raimurana. Tämä on pieni kommentti, vaan oli aika, jolloin maisema-arkkitehti saattoi huomauttaa, että puiden asettaminen riviin on fasismia. Kiitos Monika. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia minunkin puolesta kaikille esittäjille. On loppuyhteenvedon aika. Ja loppuyhteenvedon puheenjohtajana toimii meillä jo esitelty yliarkkitehti Helena Hirviniemi. Ja otetaan tuohon loppuyhteenvetoon myös tuonne striimiin tulleita muutamia kysymyksiä. Ja jos saan pyytää, niin varmaan, vai kuljetetaanko mikrofonia sitten? Kysymyksiä. Joo, kyllä tosiaankin näin ihan tuoreeltaan puheenvuorojen päätteeksi voisi sanoa, että erittäin antoisa ja ajatuksia herättävä päivä. Kiitos todella paljon meidän luennoitsijoille ja yleisölle jo tässä vaiheessa. Ja tässä loppukeskustelussa ei ollut tarkoitus nyt niin kuin mitenkään referoida tätä päivän sisältöä, vaan ehkä heittää palloa vähän enemmän teille. Mutta mä pyytäisin tässä vaiheessa, että meidän järjestelytoimikunta voisi istua tänne, niin me voidaan ottaa tätä niinku palautetta vastaan myös sitten yleisöltä. Mutta ihan ensimmäiseksi mä pyytäisin, että Ilari ottaisi nämä kysymykset, mitä on tullut tuolta striimin kautta, ja me saataisiin niihin sitten vastaus. No täällä ei ole hirveästi tullut, että oikeastaan yksi varsinainen kysymys ja muut on sitten näköjään kiitellään tästä seminaarista. Mutta kysymyksenä, olisiko kuparisten osien konservointi ollut mahdollista sen sijaan, että vanhat osat poistettiin? Liittyy ilmeisesti Turun virastotaloon. Joo, kiitos kysymyksistä. Tämä varmaan herättää kysymyksiä. Silloin tätä pohdittiin myös, kun tähän ryhdyttiin. Ja se todettiin ensinnäkin se laatu, mikä oli silloin kuparissa. Ja sittenhän on alhaalta ylöspäin se kuparin vahvuus vaihtelee siinä vanhassa. Ja sitten, että miten me oltaisiin saatu pysymään ne kiinni seinässä, koska ne tahtoi olla, että niistä tuli nyt sitä ongelmia, kun ne tuli irti siitä. Ne alkoi taipuilemaan eri suuntiin ja miten me saatu pysymään ne, jos me olisi otettu ne pois ja sitten laitu takaisin, niin silloin tämmöisiä seikkoja, koska nyt jo tuli vesi sieltä, saattoi tulla sisälle päin sieltä. Ja koska meidän täytyy myöskin saada selville se, mikä se rakenne oli ihan sinne runkoon asti. Ja sitten, että me saatiin myös semmoinen yhtenäinen värimassa siitä, että ei ole sitä hapettumisen vaikuttavaa vihertymistä, mikä tietysti ihan luonnollista on sinänsä kuparille, mutta aika monta seikkaa tässä kyllä painaa, että kyllä me ihan taloudellisestikin mielessä kyllä me tätä arvioimme, koska se oli aika iso punnerus se on niin iso osuus sitä julkisivusta se kuparin osuus, ja sitten se edellytti todellakin ihan uuden luomista, kun semmoisia profiileita ei ole olemassakaan ollut aikaisemmin. Kiitoksia. Tämä varmasti antoi nyt hyvän vastauksen kysyjälle. Toivottavasti meidän kysyjä oli vielä siellä linjoilla. Mutta mä tosiaan pyytäisin meidän järjestelyihmisiä, järjestelytoimikuntaa tulemaan tänne. Ja mielellään Mikko myös talon puolesta. Ei, Mikko ei halua tulla. Mikko piti niin hyvän avauspuheenvuoron, että me voitaisiin niinku siihen nyt vähän palata. Ja tässä vaiheessa tietysti niinku voi esittää nyt ihan tähän päivän sisältöön liittyviä kysymyksiä ihan vapaasti. Sieltä voitaisiin käydä nyt tämmöisiä niinku kysymyksiä nyt vielä läpi. Ja sitten tämmöistä yleistä palautetta ja tavallaan ideointia siitä jatkosta, mutta mä annan Miialle. Niin mä puolestani kiitän kaikkia täällä mukana olleita. On ollut todella kiva nähdä
nähdä teitä täällä ja toivotan puolestani tervetuloa Suomenlinnaan tutustumaan ja katsomaan, mitä me ollaan siellä tehty. Tuija saa tästä eteenpäin edustaa ja vastata kaikesta Suomenlinnaan liittyvästä. Kiitos, Mii. Et näissä, tässä ja näiden sessioihin liittyen, niin meillä oli niinku tämmöinen jonkinlainen teemotusajatus ja sitä kautta sitten nostaa esille hyvinkin niinku erilaisten tavalla tapausten kautta näitä restaurointikysymyksiä. Et se, että kuinka me onnistuttiin tässä, oliko nämä teemat kiinnostavia, oliko ne teidän mielestä ajankohtaisia ja sitten nämä meidän tapaukset, että antoiko ne tarpeeksi niinku laajaa ja semmoista monipuolista kuvaa siitä, mikä tämä restauroinnin kenttä, mitä me sillä tänä päivänä ymmärretään ja mitä kaikkea se pitää sisällään. Ja mistä aiheesta te haluaisitte kuulla seuraavan seminaarin? No niin, tässä siellä kun nousee käsiä pystyyn nyt vaan tuota mikrofonia. Saanko mä sanoa, tässä välissä, kun mikrofonia viedään tuonne, niin vielä tästä restaurointien esittelypäivä konseptista semmoinen ajatus, että tämä on vuosittainen tapahtuma ja halutaan saada myöskin talteen täällä esillä ollut sato sillä lailla, että tämä on niin kuin vuosien mittaankin sitten pystytään palaamaan ja näkemään se, että mitä tässä maassa tehdään ja osataan, että ketkä osaa. Ja meillä niin kuin tallennuspaikkana on vielä tekeillä oleva erillissivusto museovirastolla tuotannossa, joka koskee korjausohjeistusta. Ja sinne tulee tällä restaurointien esittelypäivälle oma sivu. Ja muun muassa tämä striimaus on tarkoitus tallentaa sinne. Ja yksi ajankohtainen asia. Suomenlinnan naukka. Minusta tämä porukka voisi ottaa kantaa siihen. Se pitäisi saada historiallisten laivojen rekisteriin. Siitähän on ollut lehdistössä paljon puhetta viime aikoina. Ei muuta. Kiitos Maija hyvästä huomiosta. Ja tässä Mikko Härö meiltä varmasti osaa tähän parhaiten vastata. Mikä on tilanne museoviraston näkökulmasta? Joskus silloin, kun mä täytin 50 vuotta, niin me käännyttiin laivan silloisen nykyisen omistajan puoleen. Siis mun kaksoisveljeni kanssa ja kysyttiin, että voidaanko me vuokrata se alus juhliin. Ja silloin me oltaisiin kutsuttu synttäreille sillä tavalla, että me ollaan juhlapäivänä matkalla. Se lauttaa sen matkan, jota mä eniten elämässäni tehnyt, mutta valitettavasti nyt sen 52 valmistuneen lautan osalta tilanne kyllä on se, että joskus muinoin, kun pohdittiin näitä museoaluksia, niin Suomenlinnan lautta jätettiin silloin sen ryhmän ulkopuolelle ja sitä on nyt jo muutettu sillä tavoin, että sen saaminen perinnealusrekisteriin on mahdotonta. Omistajat eivät myöskään sitä halua ja heitä ei pysty siihen pakottamaan. Meillä ei ole mitään muodollista keinoa, jolloin me saattaisi se suojeltua. Me ollaan siksi koitettu kaupungin johtoja ja eri tahoja myöten vaikuttaa siihen asiaan, eikä ainoina. Ja tämmöisten muodollisten suojeluinstrumenttien ja, miten nyt sanoisi, prosessiongelmien ja ehkä vähän niin kuin tilaajan, kaupungin, HKL ja sitten myös niin kuin omistajan asenteesta johtuen, niin mä en enää keksi mitään keinoa, millä me saataisiin se vanha niin sanottu tupakkapuolen interiöri säilymä sellaisenuksi tällä hetkellä on. Musta se on erittäin surullista, mutta tämä myös kertoo siitä, että millä tavoin maailma toimii. No niin, siellä takana on kysymyksiä. Tosiaan tässä tuli tämä tilanne nyt aika selkeästi, mikä on tämän päivän tilanne ja mitä on asian eteen tehty. Mut sieltä seuraava kysymys. Erkki Mäki. Mä haluaisin muutaman sanan vaihtaa näistä käsitteistä, joita täällä on esiintynyt. Muun muassa säilyttävä restaurointi, säilyttävä korjaus on
mun mielestä jotenkin puutteellisia. Esimerkiksi purkava restaurointi, siitä ei ole puhuttu mitään. Tai säilyttävä säilyttäminen on jäänyt kokonaan käsittelemättä. Mä otan esimerkin. Täällä käsitelty arpeanum oli 2000-luvun taitteessa uskomaton suojelukohde. 90-luvun loppupuolella kävin siellä lukemattomia kertoja. Se oli 1860-luvulta lähtien välttänyt peruskorjauksen. Rakennus, joka oli käyttäjien jäljiltä. Ja siellä oli muun muassa, siis väitän, että tämä ylistetty porrashuone on erittäin vaatimaton, oli tai on edelleen verrattuna siihen, mikä oli geologian laitos silloin, kun se oli käytössä. Siellä oli esimerkiksi kalustekirjo oli noin 100 vuoden ajalta ja työhuoneet oli uskomattoman hienoja ja yhtenä esimerkkinä siitä, mitä talo voi kertoa, oli akateemikko Sahaman työhuoneen vieressä oli pieni WC, jonka pöntön vieressä seinässä oli tuhkakuppi. Sahama poltti ketjussa sikareita, mutta tämä tuhkakuppi hävisi restaurointiin ja entistämisjätteiden mukana kaatopaikalle. Ja tämä kertomus jäi ehkä tänne RHS:ään kovien kansien väliin. En arvostele ammattitaidolla tehtyä restaurointia tai korjausta, mutta tämä säilyttävä säilyttäminen on unohtunut rakennussuojelusta aika totaalisesti. Kiitoksia kommentista. Tosiaan varmasti erityyppisiä esimerkkejä kyllä löytyy ja näiden niin kuin käsitteiden ja termien osalta voisi sanoa, että tätä työtä tehdään niin kuin jatkuvasti. Meillä on parhaillaan museovirastossa menossa tämmöinen ontologiatyö ja näitä käsitteitä todella niin kuin käydään läpi ja niiden määrittelyä käydään läpi. Ja se liittyy tietenkin tämmöiseen niin kuin restaurointifilosofia ja restaurointi teorioiden pohdiskeluun myös näiden käsitteiden määrittely hyvin pitkälle. No tämä niinku yksi kysymys ihan tähän nyt yleisölle heti suoraan, että olisiko tähän päivän sisältöön pitänyt sisällyttää tämmöinen selkeästi tämmöinen keynote-tyyppinen tämmöinen restaurointifilosofia teoriaa pohtiva luento? Semmoinen ujo kyllä tuli sieltä, mutta yhtään kättä ei nousu pystyyn. Se on ehkä niin ilmeistä, että kaikki teoreettinen kiinnostaa. Mulla on vähän samaan teemaan liittyvä käsitekysymys. Käsite restaurointiarkkitehti. Hanna käytti sitä itsestään luontevasti, mutta meillä ei taida oikeasti olla semmoista virallista käytännettä, että kuka voi käyttää itsestään sanaa restaurointiarkkitehti. Olisi aika hienoa, jos voisi. Se on ihan totta. Tietääkseni semmoista, niin kuin mitään virallista käsitettä ei ole olemassa. Mutta silti mä oon just kilpailuttanut. Joo, kyllä. Se on ihan meidän keksimä termi, eli sillä tarkoitetaan arkkitehtiä, joka on suunnitellut restaurointeja. Erikoistunut restaurointikohteiden suunnittelu. Katja Savolainen, hei. Haluaisin lisätä tähän vielä, että tarvittaisiin restaurointitatesuunnittelu, restaurointirakennuttaminen, restaurointiurakoitsijat, koko kenttä. Jos mä jatkan vielä. Mä olen huolissani siitä, että yleinen mielipide ei ole riittävän suopea tämmöiselle kulttuuriperinnön säilyttämiselle. Joitakin vuosia sitten tuolla kulttuuritalolla oli museoviraston jotkut vuosijuhlat ja siellä nykyinen ministeri, silloinen yrittäjä Anne Berner piti
esitelmän aiheesta kulttuuriperintö ja luova talous. Täytyy sanoa, että mä en muista sitä esitelmää, mutta mielestäni se aihe oli erittäin mielenkiintoinen. Ja tämä on monta kertaa pannut ajattelemaan, että pitäisikö tätä kulttuuriperintöä tai kulttuurihistoriaa saada opetukseen Aalto-yliopistoon, myös sinne talousekonomiapuolelle, erilaisiin, no sanotaan, se pitäisi kuulua kansalaiskasvatukseen. Ja sen eteen pitäisi tehdä jotain mielestäni, jotta ympäristö olisi monipuolisempaa tulevaisuudessa. No, tämä on varmasti koko ajan sellainen asia, minkä tähän eteen niin kuin monet tekee töitä koulutuksen ja opetuksen osalta, mutta haluaako tähän nyt joku ottaa kantaa? Mutta mä näkisin, että aika hyvällä tolalla on tänään niin kuin tavallaan lasten ja nuorten tämmöinen arkkitehtuuriympäristökasvatus. Mutta sitten kun lähdetään niin kuin ammatilliseen koulutukseen ja sille puolelle, niin tavallaan sillä puolella on kyllä aika paljon aukkoja. Ihan meidän oman alan koulutuksen suhteen on tällä hetkellä ja viime vuosina ollut niin raju alasajo, että tavallaan sen arvostus on myös sitä myötä kyllä varmasti ollut niin kuin laskeva. Tavallaan se kuitenkin tämä todellisuus puhuu ihan toista, eli tälle osaamiselle on todella tarvetta ja kysyntää tänä päivänä. Ja sitä pitäisi saada niin kuin osaksi tosiaan joka tason koulutusta. Tuija. Pisti vaan silmään, kun Helsingin Sanomissa oli stadionin korjauksen kustannuksista, ja siinä taas sanottiin, kun tässä on museovirasto mukana ja tässä on nämä suojelutut. Ja niin kuin ihan väärää puuta, kun siis hommathan maksaa. Mutta se on hassu, että vieläkin niin kuin jaksetaan. Ja aika hyvän tason lehdessä ja fiksut ihmiset niin vetäytyy tämmöisen verhon taakse. On kommentoitu täällä striimissä, että ilmaisu säilyttävä korjaus on hyvä määritelmä restauroinnille. Onko tähän jollain kommentoitavaa? Ehkä. No, mä en näkisi tätä kyllä ihan näin yksilitteisesti. Mä ajattelen, että tavallaan se restauroinnin, niin kuin se, tavallaan se lähtökohta on siinä, että kohteen niin kuin arvojen tunnistamisessa. Ja se on niin kuin se lähtökohta siihen restauroinnille. On ne toimenpiteet sitten, niin kuin, on ne konservoivia, restauroivia tai vaikka rekonstruktiota tai jotain muuta. Mutta se tavallaan se ahtaminen siihen pelkästään semmoisen niin kuin hienovaraisen säilyttävän korjauksen, se ei ehkä vastaa sitä restaurointikäsitteen laajuutta. Tuija on tässä ihan mestari. Tässä tämän työryhmän alkupään tapaamisessa mehän yhdessä määriteltiin, että restaurointi on arvoja säilyttävä korjaus. Kuinka moni yhtyy tähän? Nyt alkaa käsiä nousta. Nyt, joo. Porukka lämpenee. No niin, ja kysymyksiä. Ja Puhaka Jani ja Museovirastosta tosiaan. Ja toi koulutusasia on itseäni huolestuttanut jo monta vuotta ja seurannut sivusta, kun restauroinnin ja konservoinnin koulutuksia ja linjoja lakkautetaan. Että kyllä siitä puhutaan, mutta mitään ei niin kuin tunnu olevan tehtävissä. Että pystyisikö tämä porukka jollakin tavalla sitä jollakin foorumilla miettimään ja jotenkin selvittelemään, olisiko tälle oikeasti jotain tehtävissä Suomessa, että meillä olisi jatkuvuutta sitten asiantuntijoita tulevaisuudessakin. Tehtiin yhteinen kirjelmä Museovirasto ja oliko siinä Suomen linnanhoitokunta ja sitten senaatti tuonne Metropoliaan siitä interiörikonservoinnin koulutuksen lopettamisesta. Ja sieltä tuli vastaus, että ei sitä ole lopetettu, ei vaan kerrottu milloin se alkaa taas seuraavan kerran se opetus. Mutta en mä olisi ihan noin kamalan pessimistinen. Mun mielestä maailma on tällä hetkellä kuitenkin, mä olen vähän tämmöinen Esko Valtaoja ihailija, että maailma on oikeasti mennyt parempaan suuntaan. Nyt on paljon parempia tekijöitä, tässä istuu puolisalillisesti todella hyviä tekijöitä.
ja niin kuin ehkä vähän polarisoitunut tämä maailma siinä mielessä, että meillä on tämä meidän oma ihana restaurointipiiri, jos me ajatellaan kauheasti niin kuin asioita ja tehdään hienosti, mutta sitten on se tavallinen korjaaminen, jota tapahtuu myös minun organisaatiossani, jossa sitten ihan vaan tuhotaan välipohjia ja tehdään aika rankkoja juttuja, että se niin kuin... Mä kannatan ehdottomasti sitä, että kannattaisi niitä restauroitin rakennuttajia nyt ruveta jostain kehittämään, koska kyllä se on kuitenkin se tilaaja, joka määrittelee, mitä arkkitehti suunnittelee ja onko arkkitehdillä mahdollisuutta suunnitella restauroiden. Että se sivistys pitää olla siellä päässä. Ja olen itse järjestänyt jo yhden koulutuksen Senaatissa tästä restaurointien rakennuttamisesta. Ja nyt kun tein arvokohdekyselyn meillä talon sisällä, niin sieltä nousi esiin nimenomaan, että halutaan rakennuttamisen koulutusta arvokohteille. Että tervetuloa vaan luennoimaan sitten, kun järjestän seuraavan kerran tämmöisen tilaisuuden. Joo, tämä on ihan positiivista, tai nimenomaan kun tämä lähtökohta, että koko ketju tavallaan pitää tunnistaa nämä kohteen arvot, ja siinä varmasti pitäisi olla niin kuin myös semmoista niin kuin enemmän järjestelmällistä perehdyttämistä osana näitä prosesseja, että silloin niin kuin kaikki varmasti tietää. Ja sitten niin kuin ehkä niin kuin oma niin kuin näkemykseni ja kokemukseni on myös se, että tavallaan se lopputulos on aina sen tekijän kädessä. Eli kyllä se niin kuin semmoinen, todella semmoinen kansalaiskasvatus, semmoinen ymmärrys niin kuin ihan joka tasolla, että se mitä me lopulta nähdään, niin on se mikä on se timpuri tai sähkömies tai miten se rasia on siellä ja miten se sinne istuu ja minkälaista se työjälki on, niin se on sen tekijän kädenjälki ja tavallaan se työn arvostus ja se ymmärrys niin kuin joka tasolle on todella niin kuin tärkeä. Että se lähtee ihan siitä. Siellä vielä. Erkki Mäki, yllähän. Ja tuolla oli toinen vielä. Joo. Mä olisin ehdottanut seuraavan tapaamisen aiheeksi teoriaa, jonka rinnalla käsiteltäisiin raakaa rakentamista, sitä yhtä aikaa näitä molempia, koska tämä keskustelu arvoista ja teorioista, niin se liikkuu jossain sfääreissä, mutta jos siinä on koko ajan työmaan maku ja pöly mukana, voitte miettiä hyvää yhdistelmää, mutta näitä pitäisi käsitellä yhtä aikaa. Voisi sanoa, että meillä oli kyllä vähän semmoinen pyrkimys tässä, että tässä oli niinku semmoisia niinku näitä käytännön keissejä ja hyvin eri mittakaavassa, että vähän sitä kautta avantaa, mutta varmasti niinku tämä syventäminen tähän suuntaan, tämä oli hyvä vinkki jatkoa ajatellen. Mutta siellä oli vielä puheenvuoro. Joo, aika lyhyesti. Jaan kyllä huolen siitä koulutuksesta tällä hetkellä. Niitä on ajettu alas esimerkiksi Turun seudulla. Ja sitten toisaalta se, että se koulutus, mitä on olemassa esimerkiksi vaikka niin kuin ammattikoulujen järjestämänä, niin opetusta on vähennetty hyvin radikaalisti ja käytännössä tehdään hyvin ohkaisilla näytöillä se koulutus ja sysätään se vastuu yleensä työnantajalle siitä, että ne on suurimman osa ajasta harjoittelussa. Heille voi teettää käytännössä mitä hyvänsä ja tehdä sen näytön hyvin ohkaisin perustein. Ja sitten he saa paperit, jonka jälkeen sitten on valmis vaikkapa rakennusrestauroinnin artesaani, jolla on hyvin ohkaiset tiedot ja taidot. Ja kulttuurin tuntemusta ei lainkaan. Että kyllä siitä aika huolissani olen, niin kuin työnantajan näkökulmasta. Tämä on varmasti kritiikki, mitä on aika paljon tullut nyt OKM:lle tästä ammatillisen koulutuksen niin kuin uudistamisesta yleisestikin, että tavallaan sitä vastuuta on sysätty niin kuin työpaikoille harjoitteluun ja sitten se ohjaus on siellä. Että tämä on varmasti kyllä tosi aiheellinen kritiikki ja toivon mukaan tästä otetaan vaarin. Että mä olen ainakin huomannut, että tästä aiheesta on tullut paljon palautetta niin kuin muiltakin aloilta ammatillisen koulutuksen osalta.
mutta tämä on myös asia, jossa kaikki voi tehdä jotain, eli firmat voi palkata ihmisiä ja opettaa kuitenkin siellä sit niitä oikeita tapoja, ja myös arkkitehtitoimistot voi ottaa nuoria arkkitehtiä töihin ja opettaa niitä siinä samalla, koska nämä kyllä opitaan vasta käytännössä nämä hommat oikeasti. Onko tämä päällä? On näköjään. Ottakaa niitä nuoria mukaan sinne työmaalle, niitä harjoittelijoita, antakaa heille oikeita töitä ja mahdollisuuksia, laittakaa ne niiden kirvesmiesten sekaan ja ne keskustelee sitten keskenään. Niin kuin tänä aamuna kerron sitä Ärjänsaaresta, niin siellä on hyvin monta ammattiryhmää mukana. Käytännössä oppii, keskustellen oppii, kun erilaisia toimijoita on samassa paikassa, että harjoittelijoita, vastavalmistuneita, antakaa niille vastuullisia tehtäviä ja hyvää ohjausta. Sitä kautta oppii ja sitä kautta niin kun saa sitä tietoa, sivistystä, ymmärrystä kulttuuriympäristöstä eri näkökulmasta. Että siellä Ärjänsaaressa, kun siellä on sitä rakennettua kulttuuriympäristöä, siellä täytyy myös niitä muinaisuutta kohteita väistellä siinä kulkiessaan ja suunnitellessa miettiä, että miten nämä otetaan siihen kokonaisuuden hallintaan mukaan, että se on aika lailla meistä kiinni. Kun Metsähallituksella on sitä rahaa niin paljon näissä kohteiden hoidossa, niin sen takia meillä on näitä harjoittelijoita aina mukana. Mä voin kertoa, Kotkaniemen työmaalla oli Kimmo-niminen kirvesmies, muistatte varmaan. Ja hänelle annettiin vähän ohjeita, miten tehdään puukorjauksia kuistissa, ja sieltä tuli vitsia ja perkelettä aika runsaasti, että kun ei saa korjata kunnolla. Pitää jotain ihme sipistellä, tehdä paikkauksia. Sitten avajaisissa, vai olikohan se nyt jotkut harjannostaiset, niin tämä Kimmo tuli oikein erikseen mua kättelemään, että miten kiitollinen hän on, että hän on saanut olla tällä työmaalla. Yksi ihminen käännytetty, jes! Ja siellä vielä. Joo, Kirsi Karpio, hei. Tämmöinen kommentti tästä nykytilanteesta, että mun mielestä se on pahentunut viimeisen 15 vuoden aikana, olosuhteet työmailla. Meillä on hemmetin isoja työmaita hemmetin lyhyellä aikataululla, jossa on hemmetin paljon urakoitsijoita ja hemmetin paljon työjohtajia. Ja sitten kun nämä kaikki pistää yhteen suppuun, niin ongelmia tulee. Ja vaikka meillä olisi kuinka hyviä työntekijöitä yksittäisissä firmoissa, niin se hallinta kyllä pettää ja pahasti. Tuo on rakennusalan yleinen ongelma. Kaikki on pilkottu pieniin palasiin. Voi että on kuulkaa ihanaa, kun on urakoitsija, jolla on omat työntekijät, jotka voi oppia tuntemaan, kun niitä käy siellä työmaalla, eikä niin, että siellä juoksee 20 firman yksittäisiä silloin tällöin kävijöitä. Saanko vielä tähän kommentoida, niin se, että mistä nämä hankkeet tulee, mikä ne käynnistää, niin hirveän harvoin niissä on semmoinen, että nyt ruvetaan restauroimaan, että nehän on aina joku korjaus tai muutos tai omistuksen vaihdos tai muuta. Että se moottori, mikä siinä on siinä takana, mitä lähdetään tekemään, voi olla jotain aika muuta. Ja joku, joka siihen tulee mukaan, ottaa sen vastuun siitä, että nyt pitää säilyttää tai nyt pitää tutkia tai mitä vaan. Että se on... Sitä kannattaisi tutkia, että miten ne mekanismit toimii. Että kun yhtäkkiä herätään siihen tilanteeseen, että siellä on 20 erilaista tavoitetta ja 30 erilaista urakoitsijaa liikkeellä ja yhteensä vielä puuttuu, niin silloin se, että jos siellä joku restauroija on ja joku restauroi jossain nurkassa, niin se ei hirveästi vaikuta. Joo, kiitoksia. Mä katsoin, että kello alkaa lähtöä 16, mutta mä vielä hoksautan nyt siitä palautteesta. Me toivotaan todella, että annatte palautetta, koska tämä oli meillä tämmöinen niin kuin pilotti. Ja me toivotaan, että te voisitte ihan antaa palautetta siitä, miten niin kuin nämä sessiot teidän mielestä plussaa tai miinusta, mikä oli teidän mielestä hyvä tai mikä ei ollut niin kiinnostava, mikä ei toiminut. Tai sitten tämä kokoonpano, onko nämä liian lyhyitä esitelmiä tai toimisiko osapäivää tämmöisillä lyhyillä esitelmillä ja sitten tosiaan tämmöinen niinku keynote-tyyppinen niinku syvällisempi. Ja yksi, mitä me pohdittiin, kun me järjestettiin tätä seminaaria itse asiassa, me oltiin jo sitä miettimässä aika vakavasti, että me haluttaisiin niinku todella niinku tähän tekijät niinku mukaan tähän näkyville. Ja sillä tavalla me mietittiin tämmöistä posteriajatusta, että tässä olisi esimerkiksi Kansallismuseon tässä auditorion yhteydessä on hyvät nämä aulatilat, että sinne voisi ihan hyvin ajatella semmoinen, että se
se olisi yksi mahdollisuus niin kuin tekijöillä päästä esille, mitä ajatuksia tämmöinen herättää, näin niin kuin spontaanisti voisitte kommentoida sitä, tai nytkin voisin tehdä tämmöisen pikaisen kallupin, että kuinka moni kannattaa sitä, että otetaan niin kuin ihan tekijät, urakoitsijat tähän mukaan, pääsee esittäytymään. No aika, tämä saa kyllä aika suurta suosiota, kyllä. Ja tosiaankin tämä viittaa nyt siihen, mitä äsken sanoin, että tavallaan se todella se, niin kuin se tekijän kädenjälki ja se on niin kuin se viimeinen, mikä niin kuin kohteessa jää näkyville. Tämä on varmasti se, mitä me vakavasti nyt pohditaan, millä tavalla se tulisi tapahtua. Joo, ja yksi asia, mitä on myös pohdittu, niin on myös se, että pitäisikö ne olla restaurointipäivät, niin kuin tuolla oli esittelypäivät, niin kuin tuolla oli jossain ilmoituksessa jo esiintynytkin. Eli materiaalihan meillä on varmasti ihan älyttömästi, ja meillä on asiantuntijoita, meillä on tekijöitä ja kaikkia todella paljon, mutta se, että miten se ajankäytöllisesti sitten ison yleisön kanssa toimii, mutta niin kuin on huomattu, me saadaan varmaan jossain vaiheessa tietää, kun tämä tilaisuus on loppunut, kuinka paljon meillä on ollut tuolla striimin päässä ihmisiä, niin varmaan sekin on ratkaiseva tekijä, että laajennetaanko tätä pitemmäksi tapahtumaksi. Niin esimerkiksi arkeologiset kenttätyöt esitellään 2 päivän aikana. 2 päivää pois työmaalta aika paljon. Niin nimenomaan. Tämä oli 8 päiväksi aikaa. Mutta se, mitä pohdittiin kanssa, että kun nyt oli siis tämä valikoimat, ketkä täällä luennoi, niin oli ihan meidän itse päättämä. Että me tuossa ryhmässä niin kuin mietittiin, että mitä voisi esittää. Mutta olisiko sitten joku sellainen, että ihmiset saisi että keksitään joku teema, ja sitten ihmiset saisi ilmoittautua sinne sen esitelmän pitäjäksi, ja sitten joku jyryttäisi sen tai jotain. Että nyt tämä oli vähän ehkä sisäänpäin lämpeävä, kun me keskenämme vaan päätettiin se, ja päästiin itse esiintymään. Mutta se voisi olla niin kuin että jos vaikka aiheena olisikin asuntorakentaminen ja sitten sinne saisi ilmoittautua kaikki ne, jotka omasta mielestään restauroi asuinrakennuksia tai jotain tällaista. Joo, mutta tässä on vielä Anu sieltä. Viimeinen kommentti Anulta ja sitten me ruvetaan lopettelemaan. Ja me ei ole suunniteltu nyt mitään virallisia jatkoja, mutta tästä varmasti osa porukasta lähtee johonkin istumaan vielä alas. Tervetuloa joukkoon, mutta lämmin kiitos tässä vaiheessa. Ja Anu. Joo, niin mä ehdottaisin, että jos ottaisitte tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä, vaikka tämmöisiä hyviä oivalluksia vuoden varrella tehdyistä restaurointihankkeista, hyviä käytäntöjä, mitä voisi jakaa täällä ihmisten kesken. Et mulle jäi semmoinen kuva, että tämä oli hyvä kattaus erilaisista hankkeista, mutta kaikki oli vähän liian yleisellä tasolla. Että olisi mielellään kuullut semmoisia, miksi oli päädytty johonkin ratkaisuun tai minkälaisia ongelmia oli ollut ja minkälaisia niin kuin vaiheita siinä oli ollut sitten, kun oli pohdittu, miten toimitaan jossakin tilanteessa. Koska hyvin harvoinhan restauroinnit menee mitenkään suoraviivaisesti läpi, vaan aina tulee kysymyksiä, ongelmia ja kommelluksia, joihin pitää sitten reagoida. Ja niin kuin Hanna sanoi, että tämä on semmoista ongelmanratkaisua, niin just tämmöisiä ratkaisuja ongelmiin voisi esitellä tämmöisessä tilaisuudessa. Joo, kiitos Anu. Tämä tuli kokemuksesta varmasti, niin kuin tämä kommentti myös niin kuin siitä, että mitä tosiaan tuolla niin kuin työn parissa, minkälaisia apuja sinne kaivataan. Mutta mä kiitän tässä vaiheessa kaikkia osallistujia omasta ja järjestäjän puolesta, ellei järjestäjästä joku haluaa vielä sanoa viimeistä sanaa. Ei kai muuta kuin kiitoksia koko järjestelytoimikunnan puolesta. Joo, no niin, kiitos.